I come with a very important message of the Lord. Tulen tärkeän Herran sanoman kanssa luoksenne. To this blessed nation. Tämän siunatun kansan luokse. Because the Lord has spoken with me. Koska Herra on puhunut minun kanssani. At this hour. Tänä aikana. About a very, very important event. Hyvin tärkeästä tapahtumasta. That is about to take place. Joka on tapahtumaisilla. The Lord has spoken with me. Joo, Herra on puhunut minun kanssani. About the glorious coming of the Messiah. Herran kirkkaasta tulemisesta, Messian tulosta. Now, let me begin with a recent conversation on January 15th. Nyt aloitan äskettäisestä keskustelusta, joka tapahtui tammikuun 15. päivä. January 15th. Tammikuun 15. 2017. 2017. The Lord has spoken with me before. Herra on puhunut ennenkin minun kanssani. About the coming of the Messiah. Messian tulosta. And the taking of the church. Taking the church. Ja kuinka hän tulee ottamaan seurakunnan ylös. Yes, but this particular one is different. Mutta tämä erityinen kerta oli erilainen. So, January 15th, 2017. Eli tammikuun 15. päivä 2017. This is what happened in that vision. Tämä tapahtui siinä näyssä. The Lord lifted me up above the earth. Herra nosti minut ylös ilmaan. And when he lifted me up above the earth. Ja kun hän nosti minut maan yläpuolelle ilmaan. As I was above the earth. Kun olin maan yläpuolella. He made me look towards my left side. Hän katsoi minut, laittoi minut katsomaan vasemmalle puolelleni. So this is me lifted up. Minä olen siinä ylös nostettuna. And when I looked towards my left. Ja kun katsoin vasemmalleni. Down. Alaspäin. Then I saw the church being taken. Sitten näin, miten seurakuntaa oltiin tempaamassa. And I saw a lot of detail. Ja näin hyvin paljon yksityiskohtia. One of the details I saw. Yksi yksityiskohta, minkä näin. It was so amazing to see the glory of the Lord is the one that pulls the church, the glory. Oli niin ihmeellistä nähdä se kirkkaus siinä, joka oli tempaamassa seurakunta. Herran kirkkaus. It is the glory of the Lord that pulls the church. Herran kirkkaus on se, joka tempaa seurakunnan. Again. Jälleen. I am lifted up above the earth. Minut oli nostettu maan yläpuolelle. He makes me look towards my left and down like this. Hän laittoi minut katsomaan vasemmalle alas. Then I see the church being lifted up. It was it's very spectacular, spectacular. Seurakuntaa ollaan nostamassa ja se oli ihan ilmiömäisen näköistä. It is a spectacular thing to see with your eyes. Ihmeellistä nähdä se omin silmin. And as the church is being lifted up. Siinä kun seurakuntaa oltiin nostamassa. Look at what happens. Katsokaa mitä tapahtuu. I realize that they are taken by the glory pulling them. Tajusin, taken like this. Kirkkaus on se, joka nostaa heitä ylöspäin. They are taken like this. Heidät vietiin näin ylöspäin. And then they turn right. Ja sitten he kääntyivät oikealle. Right in front of me here. Minun edessäni. And as they turn right. Ja kun he kääntyivät oikealle. Still being taken up. Heidät koko ajan heitä vietiin ylöspäin samalla. As they turn right. He kääntyivät oikealle. Then all of a sudden there was a huge cloud of God's glory in front of them. Yhtäkkiä oli sitten Jumalan suuri kirkkauden pilvi heidän edessään. The cloud that I have prophesied. Pilvi, jonka olen profetoinut. And has visited the church. Joka on vieraillut seurakunnassa. The cloud of Jehovah. Jehovan pilvi. However. Kuitenkin. This time he was so big, very tänä huge. Kertaa hän oli niin suuri, niin valtava. Very, very big. Todella suuri. Like almost half the size of the earth, half. Melkein puolet maapallon koosta. Very, very big. Todella suuri. So they are lifted up. Eli seurakunta oltiin nostamassa. The glory is pulling them. Se kirkkaus veti heitä. And he opens my eyes. Ja minä näin silmilläni. So I can see the glory like strings pulling them. Kuinka oli semmoset ikään kuin hihnat, jotka vetivät seurakuntaa. And they turn right. Ja he kääntyivät oikealle. And as they turn right. Ja kun he kääntyivät oikealle. They now face the glory, the big cloud of God. He olivat kasvatusten Jumalan kirkkauden pilven kanssa. And then when they faced the big cloud of God, the glory, the cloud. Ja kun he olivat kasvatusten suuren Jumalan kirkkauden pilven kanssa. They were going. They were going. Ne jatkoivat matkaansa. And as they were very close to the cloud. Ja sit kun he olivat lähellä sitä pilveä. In front of me, I was seeing in front of me, like 20-30 meters away from me. Edessäni.
20-30 meters away, 20-30 metriä minun edessäni, in front of me, minun edessäni, when they were just about to enter, the cloud opened like this. Niin se pilvi avautui tällä tavalla. I saw the door of heaven open like this. Näin kuinka Jumalan taivaasta, niin kuin se pilvi avautui näin. And then they began to enter. Ja sitten he alkoivat astua siihen. But it became more spectacular. Mutta siitä tuli hyvin ihmeellistä. As they were just about to enter and the cloud opened, it became more spectacular. Kun he olivat juuri astumaisillaan siihen, tapahtui jotain ihmeellistä. Why do I say more spectacular? Miksi sanon, että se oli jotain ilmiömäistä? Because koska at that time they were entering and the cloud was already flowing past them like this. Sillä hetkellä kun he olivat astumassa ja se pilvi jo virtasi heidän sivutseen noin. And then two steps appeared. Sitten one, kaksi askelmaa ylöspäin. Two steps appear, stairs, steps. Kaksi askelmaa porrasta. Like these ones here. Niin kuin täällä näitä portaita. Two steps appeared. Kaksi askelmaa ylös. But what amazed me so much? Se mikä ihmetti minua niin paljon. Is that the steps, the stairs, the two, like this, oli the se, two, että ne kaksi porrasta. Were glorious. Olivat kirkkaita, ne so I could see within the cloud the glory of the steps shining and glittering and sparkling. Näin, että kuinka ne sädehtivät ne portaat. So I could see the glory. Pystyin näkemään sen kirkkauden niissä. Brilliant glory, radiant glory. Kerta kaikkiaan säteilevä kirkkaus oli niissä. Of the stairs, the steps. Niissä portaissa. As they were now stepping to enter, the cloud has opened. Kun he astuivat sinne ja se pilvi oli siis avautunut. And as they entered. Kun he astuivat sisään. I also noticed, so the stairs were glorious, beautiful glory. They step on the glory, they step on the glory. I saw it. Beautiful. Portaille. Minä näin, se oli it is kaunista. Beautiful moment, probably the most important moment in the history of man. Niin kaunis, when finally hetki, they can enter. Tärkein hetki, kun ihminen astuu sen Jumalan kirkkauteen. So the glorious steps, they step like this, and I could see the glory. Ja astuivat sinne kirkkauteen. And they step like this. Ja astuivat toiselle askelmalle näin. And then I saw all of them enter inside heaven. Ja sitten näin heidän kaikkien astuvan taivaaseen sisälle. Right in front of me. Edessäni. January 15th. Tammikuun 15. päivä. 2017. 2017. And then when they entered. Ja kun he astuivat sisälle. Then the cloud covered them inside, covered them. Sitten pilvi peitti heidät. So that is the message I want to begin with here today. Se on se sanoma, jonka haluan jättää tänne tänään. But there are some details I saw which I want to share with beloved people, even many nations tuned in. Mutta on jotain yksityiskohtia, joita en välttämättä aina jaa edes kaikille rakkaille ihmisillekään. There are some specific details which I want to pull out. Oli jotain erityisiä yksityiskohtia, joita en nosta on what esiin. I saw. Siinä mitä näin. Because. Koska. Number one, I saw some of them with children. Näin jotain myös jotain lapsia. So that shocked me very much. Se shokerasi minua tosi paljon. With their children. Ne olivat lastensa kanssa siellä. Entering with, meaning family, something astumassa like that. Astumassa kokonaisia perheitä siis. So it gave me blessed hope. Se antoi minulle siunattua toivoa. That some of you will enter with your children. Että jotkut teistä menevät sen lasten so, so that, kanssa. That gave me an understanding, right? It gave me an understanding. The other thing I saw. Se mitä näin. I saw the clothes they were wearing. Näin heidän vaatteensa, joita he käyttivät. Can I describe this, beloved people? Voinko kuvailla niitä teille, rakkaat ihmiset? I saw the clothes they were wearing. Näin niitä vaatetusta, mitä he käyttivät. And when I looked at their clothes. Ja kun katsoin niitä vaatteita. The first thing that surprised me. Ensimmäinen asia, mikä hämmästytti minua. Is that they were wearing very long clothes that covered even their toes. Oli, että he olivat niin pitkät, että he ne kattoivat jopa heidän varpaansa, peittivät niin pitkät vaatteet. So all the feet and the toes were totally covered. Eli jalat ja varpaatkin oli täysin peitossa. Number two. Ja toiseksi. Their clothes were very glorious white, glorious. Ne olivat kirkkaan valkoiset ne vaatteet. And white. Säteilevän valkoiset. And so, number three. Ja kolmanneksi. What shocked me most, they had a headgear.
a head cloth. Heillä oli myöskin pää peitettynä, mikä hämmästytti minua eniten, kaikilla heillä. In fact, I could not know which ones are female, which is male, because they all were the same. En pystynyt näkemään edes, että kuka oli mies, kuka nainen, koska samalla tavalla oli kaikilla pää peitettynä. But the head gear that I saw, mutta se pääpeite, mitä näin, it was the head cloth, which was flowing like a turban, flowing up to here. Se oli niin kuin turbaani, se meni sinne taakse aika kauas asti. Not really a turban, but it was flowing. Ei turbaani, mutta semmoinen, joka niin kuin valui alaspäin. And on the front part, ja siinä otsaosassa, it was woven twice, intertwining like this. Se oli like niin kuin punottu kaksi kertaa ympäri ja sidottu tähän otsan yli. Niin kuin tällä tavalla. Punottu ympäri. Kaksi tämmöistä säijettä oli punottu, joka meni tälle yhteen. Kaksi. Se oli sidottu siitä otsan yli. As they entered. Kun he astuivat sisään. Halleluja. Halleluja. And then after that I woke up. Ja sen jälkeen heräsin. So that is what I want to handle today. Tän haluan tänne jakaa tänään. I know I'm going to include other conversations. Ja myös muita keskusteluja liitän mukaan. But I want to start slowly. Mutta hitaasti. With this one as the central conversation. Haluan tällä aloittaa, joka oli keskeinen keskustelu. Now I have seen the church. Olen nähnyt seurakunnan. The church being taken. Kuinka seurakunta temmataan ylös. I have seen the Lord coming. Olen nähnyt Herran tulevan. And take the church. Ja ottavan seurakunnan. And then now we have this conversation here. Ja nyt meillä on tämä keskustelu tässä. So beloved people, what is the message to the church? Monta maata, mutta mikä on siis sanoma seurakunnalle? In Europe. Ja Euroopassa. Or other nations. Tai muissa kansakunnissa. From this tremendous vision of January 15th. Tästä valtavasta näystä, joka oli tammikuun 15. päivä. Now listen, blessed people. Kuunnelkaa siunatut ihmiset. Right now, juuri nyt, all people all over the world, kaikki ihmiset ympäri maailmaa, even those who are not born again, jopa ne, jotka eivät ole uudesti syntyneitä, when they look at the events of the earth, kun he katsovat maan tapahtumia, when they look at the news, kun he katsovat uutisia, what is happening in the news, tämä tapahtuu uutisissa, when they look at the different occurrences across the globe, kun he katsovat eri tapahtumia ympäri maapalloa, they look at the war in Syria, he katsovat sotaa Syyriassa, the war in Iraq, sotaa Irakissa, they look at the war against the drug gangs in Mexico, katsovat sotaa näitä jengejä ja huumeita vastaan Meksikossa, they look at terrorism in Europe, he katsovat terroristeja Euroopassa. They look at the collapsing of the markets, which I prophesied 2008. Ja talouden romahtamista, jonka minä profetoin muuten vuonna 2008. Diseases, fires, on isistä, on tulipaloja, tsunamis, on tsunameja, earthquakes that are prophesied, maanjäristyksiä, joita olen myös profetoinut, including the earthquake that shook the biggest mountain on the earth. Ja myöskin maanjäristys, joka järkytti tämmöistä jotain vuorta. Mount Everest. Mount Everestia jopa. In Nepal. Nepalissa. So, when you look at the events happening across the globe. Kun katsotaan kaikkea, mitä tapahtuu ympäri maapalloa. The first thing that strikes you. Ensimmäinen asia, joka kiinnittää huomiota. Even when you are not a Christian. Vaikka et olisi kristittykään. When you see. Kun näet nämä. You say that this is strange. Ajattelet, tämä on outoa. This is not normal. Tämä ei ole normaalia. We have not seen this before. Ei tämmöistä ennen nähty. You begin to realize. Ja sitten alat tajuta. That people ask. Että ihmiset kysyvät. The columnists, the people that write column in the newspaper. Ihmiset, jotka kirjoittaa näitä eri kolumneja sanomalehtiin. The secular columnists. On tämmöisiä kolumnisteja. They ask. Ne kysyvät. Is the earth coming to an end? Että onko maa niin kuin saavuttamassa loppunsa, onko se tulossa loppuun. So everybody can see today. Kaikki pystyy näkemään sen nykyään. And understand. Ja ymmärtämään. That something is not right. Että joku ei ole kohdallaan. And understand.
ja ymmärtävät, that the Messiah is coming. Että Messias on tulossa. Hallelujah. Hallelujah. And then how much more we Christians. Ja kuinka paljon enemmän me kristityt. When we look. Kun katsomme. With our spiritual eyes. Oikein meillä näillä hengellisillä silmillä. Then we can understand better. Niin pystymme paremmin ymmärtämään. But surely these were the signs that were talked about. Että nämä ovat niitä merkkejä, joista puhuttiin. And so that is where I want to begin with you today. Siksi olen tullut tänne tänään. Listen, beloved people. Kuunnelkaa, rakkaat ihmiset. The coming of the Messiah. Messiaan tulemista. What does the Bible say about the coming of the Messiah? Mitä Raamattu sanoo Messiaan tulemisesta? Why do I ask about the Bible? Miksi kysyn Raamatusta? Because. Koska. Every time the Lord speaks. Joka kerta kun Herra puhuu. The Bible. Raamattu. This should be our reference. Sen tulisi olla viitteenämme. Because. Koska. The reason there is a fall in the church today. Syy on se, että on lankeemus seurakunnassa nykyään. And I'm going to handle it a little bit because that is part of why he has sent me here. Ja käsittelen sitä vähän, koska se on osa syy, miksi Herra lähetti minut tänne. The reason there is a fall. Syy, että on lankeemus. The reason there is a fall. Syy siihen, että on lankeemus. In the church. Seurakunnassa. Is because we have not used the Bible as our reference. On se, että emme ole käyttäneet Raamattua viitteenämme. And so I have taught this across the globe. Ja niinpä olen kertonut tästä ympäri maapalloa. And I have said. Ja olen sanonut. That every time the Lord speaks. Että joka kerta kun Herra puhuu. You must find it in the Bible. Se täytyy löytyä Raamatusta. And if you find it in the Bible. Ja jos löydät sen Raamatusta. Even those of you tuned in by TV. Oli se sitten TV:ssä tai missä vaan. If you find it in the Bible. Jos löydät sen Raamatusta. Then inside there is the instruction of God. Niin siellä on aina Jumalan ohjeet. Hallelujah. Se on Jumalan ohje. And so I want Halleluja. To look at this event. Niinpä haluan katsoa tätä tapahtumaa. When the Lord shows me the church at the door of heaven entering heaven. Missä Jumala näyttää mulle, että seurakunta on astumassa sinne taivaaseen. If you look at the Bible. Jos katsot Raamattua. The Bible talks about the coming of the Messiah. Raamattu puhuu Messiaan tulosta. But when the Bible talks about the coming of the Messiah. Mutta kun Raamattu puhuu Messiaan tulosta. Actually he presents two comings of the Messiah. Itse asiassa esitellään kaksi Messiaan tuloa. And I want to open up the two of them. Ja haluan avata ne kaksi. The first one you get one of them you get in the book of Revelation chapter 1 verse 7. Ensimmäinen niistä on ilmestyskirja 1:7. He says, look, he is coming with a cloud. Hän tulee pilvissä. And every eye will see him. Ja jokainen silmä näkee hänet. And it says even those who pierced him. Niidenkin silmät, jotka hänet lävistivät. And all the peoples of the earth will mourn because of him. Ja kaikki maan sukukunnat vaikeroivat hänen tähtensä. So it shall be, amen. Totisesti, amen. And so in this coming of the Messiah, beloved people. Tässä Messiaan tulossa, rakkaat ihmiset. You can see very clearly. Voitte nähdä hyvin selkeästi. That he is saying all people will see him. Että sanotaan, että kaikki näkevät hänet. He is saying including the people that pierced him. Hän sanoo, että jopa ne, jotka lävistivät hänet. Meaning the enemies of God. Eli Jumalan viholliset. All people will see him coming. Kaikki ihmiset näkevät hänen tulevan. Hallelujah. Hallelujah. He is saying. Hän sanoo. That all people will see him. Että kaikki ihmiset näkevät hänet. In Revelation chapter 1 verse 7. Ilmestyskirja 1:7. And there is another one in Revelation 16 verse 15. Ja sitten on ilmestyskirja 16:15. And he says. Hän sanoo. Behold, I come like a thief. Katso, minä tulen kuin varas. And blessed is he who stays awake. Ja siunattu on hän, joka valvoo. And keeps his clothes with him. Ja pitää huolen vaatteistaan. So that he may not go naked. Ettei kulkisi alastomana. And be shamefully exposed. Eikä hänen häpeänsä nähtäisi. Ilmestyskirja 16:15 siis. So you see that in this second one I have read. Eli näette tässä toisessa, minkä luin. The Messiah is coming like a thief. Että Messias tulee kuin varas. And he's saying not all people will see him. Ja sanoo, että kaikki eivät näe häntä. The first one I read. Ensimmäinen, jonka luin. All people will see him. Siinä kaikki ihmiset näkevät hänet. When he comes with the clouds. Kun hän tulee pilvissä. The second one now. Toinen sitten. That I've read. Jonka luin. He says.
siinä sanotaan, like a thief, että hän tulee kuin varas. Meaning when we least expect, joka tarkoittaa, surprise, että me yllätymme siitä. Because the thief comes when you don't expect, right? Koska varas tulee silloin, kun et odota, eikö niin? So which one of the two am I talking about? Kummasta näistä kahdesta minä puhun? That's where I want to begin this very important message. Näin haluan aloittaa tämän hyvin tärkeän sanoman. Which one has the Lord sent me to this beautiful nation of Finland? Kumman puitteissa Herra on lähettänyt minut tänne kauniiseen Suomen kansaan? To announce. Kumpaa julistamaan? I have come to announce. Olen tullut julistamaan. The coming of the Messiah. Messiaan tulemista. At the midnight hour. Skiön hetkellä. Like a thief. Niin kuin varas, kun hän tulee kuin varas. Hallelujah. Hallelujah. There are two. Se kaksi. But the one I have come to announce. Ensimmäistä olen tullut julistamaan. To tell the nation of Europe, Finland, to prepare for. Kansille ja kansoille ja Suomelle. Is the coming of the Messiah. Että Messiaan tulo. At the midnight hour. Tapahtuu keskiyön hetkellä. Like a thief. Ihan niin kuin varas. And so, if the Lord has spoken with me. Ja jos Herra on puhunut kanssani. About the taking of the church. Seurakunnan tempaamisesta. At the midnight hour. Keskiyön hetkellä. Like a thief. Niin kuin varas. Then what is the instruction to Finland? Niin mikä on ohjeet Suomelle? What is the instruction to Finland then? Mitkä ovat ohjeet Suomea varten? Hallelujah. Hallelujah. Now listen, beloved people. Kuunnelkaa rakkaat ihmiset. Before I give you the instruction. Ennen kuin annan ne ohjeet. For some time now. Nyt jonkin aikaa. Including yesterday at night. Mukaan lukien eilisiltana. This morning really. Oikeastaan tänä aamuna. Maybe around 3 o'clock, 4 o'clock. Ehkä se oli 3-4 kello. The Lord was showing me the condition of the church in this land. Herra näytti mulle jotakin testiehtoja. And he showed me quite a few things of concern to the Lord. Hän näytti joitakin huolestuttavia asioita. And that is a very beautiful place to be. Tämä on hyvin kaunis paikka, jossa olla. The best place you can be. Paras paikka, missä voit olla. Is where God now speaks to you, speaks with you. On se, missä Jumala puhuu sinulle. Because. Koska. That means he is concerned. Se tarkoittaa, että hän on huolissaan. That also means he loves you. Ja hän, se tarkoittaa, että hän rakastaa sinua. If you look at the history of Israel, jos katsot Israelin historiaa, the worst time in Israel, ensimmäinen kerta Israelissa, was when God kept quiet. Jumala olikin hiljaa. In fact, they call it the awful silence of God, awful silence, the fearful silence of God. God is not speaking. Hirveäksi, pelottavaksi hiljaisuudeksi, kun Jumala ei puhunutkaan. And when God is not speaking, ja kun Jumala ei puhu, you cannot even be aware whether you are on the right road or not. Et pysty tietämään, oletko oikealla polulla vai et. But when God speaks, mutta kun Jumala puhuu, whether he rebukes you, rebuke you, rebuke you, vaikka hän sitten nuhtelisi sinua, rebuke is love. Nuhtelukin on rakkautta. Meaning he's loving you. Se tarkoittaa, että hän rakastaa sinua. Say, you are going on the wrong road. Että olet väärällä tiellä kulkemassa. Please come back here. Tule takaisin tänne. Hallelujah. Hallelujah. So yesterday the Lord was speaking to me about the church in this land. Eli eilen Herra puhui minulle seurakunnasta tässä maassa. And he took me to many churches. Ja hän vei minut useisiin seurakuntiin. And he showed me the pulpit also, the pulpit. Ja näytti myöskin saarnastuoli minulle. In fact, I see a particular pastor who is in sexual sin. Particular. Ja näin jonkun tietyn pastorin, joka oli seksuaalisynnissä. Particular pastor. Erityisen pastorin. And what happens is this? Ja mitä tapahtuu on tämä? I think he stays somehow. His mother stays where he stays. His mother, his own mother. Hänen oma äitinsä jollakin tavalla pysyy siinä, missä on. And his mother, I think, had gone to a place. I can see that she has gone somewhere. Ja että se äiti menee jonnekin. But when she went somewhere. Mutta kun hän menee jonnekin. Then he is caught up in sexual sin with a lady. Niin tämä mies, tämä pastori on jonkun naisen kanssa seksuaalisynnissä. And you know, for me, the Lord normally shows me everything. Yes, I see everything. Olen minulta vaan, Jumala näytti minulle ja minä näin kaiken. So I could see the detail of the immorality. Pystyy näkemään sen moraalittomuuden yksityiskohtiin saakka. But then. Mutta sitten. His mother arrives surprisingly. Kun tämä äiti tulee yllättäen takaisin. And I hear him. Kuulen. So I see everything and I hear him asking. He panic. There is a panic in the house. Tulee paniikki sitten siinä talossa. And the girl is there.
kun se tyttö on siellä paikalla. And then he runs out. Ja sitten se mies juoksee ulos. The door to the bedroom has some glass like this glass. Ja ovessa sinne makuuhuoneeseen siinä oli lasia. The mother is able to see them and then she runs to the kitchen. Niin että se äiti pystyy näkemään sitä läpi heidät ja se äiti juoksee sitten keittiöön. And then he runs, he dresses and runs to the mother. Ja tämä mies pukeutuu ja juoksee äidin luo. And then he asks the mother. Ja kysyy äidiltä. When did you return? Milloin sinä tulit takaisin? And I hear the word 7 p.m. Ja kuulin, että sen sanottiin 7 illalla. Either train or bus. 7 p.m. bus or train, something like that. Siinä 7 aikoihin, joko vaine tai yli, mutta 7 aikoihin. And many more the Lord has been showing me about the church in Finland. Monia muita juttuja Herra on näyttänyt minulle seurakunnasta Suomessa. So that is the love I am talking about. Se on sitä rakkautta, josta puhun. That the Lord can see. Actually, the mother tells the girl. Että Herra näkee. Itse asiassa I have a lot of details. So the mother tells the girl. Tytölle, tässä on yksi yksityiskohta. That on my son I will not allow you. Että hän on minun poikani, enkä salli häntä sinulle, en anna lupaa. And many other conversations about the church and the pulpit. Ja monia muita keskusteluja seurakunnasta ja saarnastuolista. That is what I mean by love. God sitä is loving the church. Rakkaudella, että Jumala rakastaa seurakuntaa. He's saying. Hän sanoo. Run there. Juoskaa sinne. And tell the church in Finland to repent. Ja kertokaa seurakunnalle Suomessa, että he tekevät parannusta. And turn away from sin. Ja kääntyvät pois synnistä. Time is over. Time for sinning is over. Aika on ohi. Suomen aika on ohi. The time for sin is over. Synnin aika on ohi. And prepare the way. Valmistetaan tietä. The Messiah is coming. Koska Messias on tulossa. So I am going to share a lot of conversation in that context. Jaan monia keskusteluja tähän asiayhteyteen liittyen. But let us begin from here now. Mutta aloitetaan nyt tästä. Now, when the Bible talks about the coming of the Messiah. Kun Raamattu puhuu Messiaan tulosta. Then he says. Hän sanoo. At the midnight hour. Että hän tulee niin keskiyönä niin kuin varas. In this vision of January 15th. Tässä tammikuun 15. päivän näyssä. He makes me able to see their garment. Hän antoi mun nähdä näitä ihmisten vaatetuksen. And that is where the instruction is. Ja, the instruction to the church. Ja on ohjeita seurakunnalle liittyen tähän. He shows me the garment, the holy garment. Hän näytti mulle ne pyhät vaatetukset. And after I see the holy garment. Ja pystyin näkemään ne pyhät vaatteet. Then I come to Helsinki. Sitten tulen Helsinkiin. Meaning that is where the instruction is. Ja tajuan, että tähän ne ohjeet kuuluu. To prepare the garment of the church. Tänne valmistamaan seurakunnan vaatetusta. Hallelujah. Halleluja. And it's so beautiful, beloved people. Ja te olette niin kauniita, rakastetut ihmiset. Because when I began to talk to Kenya about the garment of the church. Koska kun minä aloin puhua Keniassa seurakunnan vaatetuksesta. That is where revival began from. Silloin herätys tuli siitä käsin. Hallelujah. Because in that message of the garment. Koska siinä vaatetussa sanomassa. Then the Lord was able to point out how to prepare the garment. Herra pystyi osoittamaan siinä kuinka valmistaa se vaatetus. He was able to point the stains. Hän pystyi osoittamaan niitä tahroja, mitä siinä vaatetuksessa oli. The many stains of sexual immorality. Paljon seksuaalisen moraalittomuuden tahroja. The falsehood in the church, lies. Valheita. Deception. Petosta, mitä seurakunnassa on. He was able to point out the postmodernism. Hän pystyi näyttämään postmodernismia. He was able to point out homosexuality. Hän pystyi osoittamaan homoseksuaalisuutta. Then he said, clean up the garment. Hän sanoi, että puhdistakaa vaatteet. So that's where revival is. Sitä on herätys. Hallelujah. Hallelujah. Because this is the revival of righteousness. Koska tämä on vanhurskauden herätys. The revival of holiness. Pyhyyden herätys. Okay, now let me begin by showing you this. Aloitan nyt näyttämällä teille tämän. This is on the web. This one we have on the web. Ja, some people have shared it on Facebook, on WhatsApp. Jotkut ihmiset ovat jakaneet tämän Facebookissa ja WhatsAppissa tai eri paikoissa. And it says. Ja siinä sanotaan. Prophecy alert. Kiire profetia, suuri uutinen. Thank you very much. And then the title says the Messiah is coming. Ja siinä otsikossa sanotaan, että Messias on tulossa. And then sitten, it says vision of May 4th, 2014. May 4th, vision of May 4th, 2014. Toukokuun 4. päivä, 2014.
oli and näky yöllä. I want to use this to advance the conversation about the garment, ja which I'm beginning today. Ja haluan käyttää tätä viitteenä keskustelussa nyt liittyen tähän seurakunnan vaatetukseen. And you are soon going to understand as a nation of Finland. Ja tulette ymmärtämään Suomen kansana. And many other nations here. Ja monet muut kansat, jotka täällä ovat. That actually the central message why I have come is the garment. Että itse asiassa se keskeinen sanoma, miksi minut on lähetetty, on tämä vaatetus. Hallelujah. Hallelujah. So in this one here. Eli tässä täällä. The Lord makes me fall asleep. Herra vaivutti minut uneen. And then when I look up, I see the sun, the sun. Ja kun katsoin sitten näin auringon. But it was not the sun. Mutta se ei kuitenkaan ollut aurinko. Because I realized that it was the glory of the Lord, because the rays were going to the ends of the earth. The koska ends tajusin, of the että se olikin Herran kirkkaus, koska ne säteet menivät ihan maan ääriin saakka joka suuntaan. So actually, when you look from where I was looking, look like a beautiful dome, a design of a dome. Eli itse asiassa kun katsoin, se näytti niin kuin semmoiselta kauniilta mäeltä, joka suuntaan säteili. And then after that the voice spoke. Ja sen jälkeen ääni puhui. Look, the Messiah is coming. Katso, Messias on tulossa. But he makes me know. Mutta hän saattoi minut tietämään sydämessäni. That look, the Messiah is coming. Että katso, Messias on tulossa. But the church out there is not yet ready. Mutta seurakunta siellä ympärissä ei ole vielä valmis. So I understand, he says, but the church out there is not yet ready. Ymmärsin, että seurakunta ei vielä ole valmis. And so look at this, beloved people. Ja niinpä rakkaat ihmiset, katsokaa. So when I looked towards my left, again left. Kun katsoin jälleen vasemmalleni. It was as though. Oli ikään kuin. Because Finland, you have a sea. There is a sea. There is an ocean here. Niin kuin on meri Suomen äärellä. Kiitos. So it was as though you are looking at the sea, the ocean. Oli ikään kuin katsoin sitä merta kohti. In the evening. Illalla. But on the other side of the ocean. Mutta toisella puolella sitä merta. There is a storm, rain storm coming. Siellä rain. Oli suuri myrsky tulossa. Because I saw like this. Like lightning on the other side. Näin salaman iskuja siellä toisella puolella. You know in the night when there is a storm that way, light. Kun on yö, että on myrsky, niin siellä on salaman välähdyksiä. So that is the way it looked like. Siltä se näytti. And at that moment, ja sillä hetkellä, when it did pia, kun oli niitä salaman välähdyksiä, I found myself on the ground. Löysin itseni lattialta. And I was rolling on the soil. Ja kierin siinä maassa. Rolling. Kierin ympäriinsä. And I'm going to repeat for the viewers on TV exactly what happened to me ja in that vision. Toistan TV:n katsojille täsmälleen mitä tapahtui siinä näyssä. As I was rolling on the soil. Kun olin kierimässä siinä maassa. I was weeping. Minä itkin. And mourning. Ja valitin. And wailing. Ja and crying very bitterly. Ja itkin tosi katkerasti. Tällä tavalla. Rolling on the soil. Minä tällä tavalla kierin maassa. I was doing that. Sitä tein. And crushing my teeth. Ja kiristelin hampaitani. I was grinding my teeth. Hampaitani kiristelin. And then. Ja sitten. After that, I woke up. Sen jälkeen heräsin. Listen, beloved people. Kuulkaa, rakkaat ihmiset. Then I understood. Sitten ymmärsin. That the Bible is the only book on the earth. Että Raamattu on ainoa kirja maan päällä. That must be fulfilled to the letter, fulfilled. Joka täytyy kirjaimelleen toteutua. Because. Koska. That pia I saw, that light that did pia. Kun sinä yönä kun näin niitä salaman välähdyksiä. Was actually the twinkling of an eye, like a twinkling of an eye. Se oli ikään kuin se silmän räpäys, niin kuin sanotaan. When the Messiah comes. Kun Messias tulee. It will be like the twinkling of an eye. Se tulee olemaan niin kuin silmän räpäys, kun se tapahtuu. There will be no time to prepare. Ei ole aikaa silloin valmistautua. And that's why you understand that tonight is very important here. Ja siksi ymmärrättehän, on tärkeä aika nyt täällä. Because the time to prepare is now. Koska aika valmistautua on nyt, tässä ja nyt. Pia, pia. Salaman välähdys. In a flash. Niin kuin salaman. In the twinkling of an eye. Silmän räpäys. So listen to me, beloved people. Kuunnelkaa nyt tätä, rakkaat ihmiset. So you see, kun näette, that the Lord is able to show me the church that will not enter. Että kun Herra pystyy näyttämään mulle seurakunnan, joka ei astu sisään.
That is the rolling on the soil. Se oli sitä maassa kierimistä. And the crushing of teeth. Ja hampaiden kiristelyä. To the extent that when I woke up, I first went to the mirror to check my teeth. I thought I had crushed all my teeth. Kun nousin ylös, niin oli vähän murskaantunut hampaita, jopa niin kovasti olin hampaita kiristellyt. So I want to slowly and step by step begin to talk about the garment for the church at this hour. This haluan hour. Hitaasti askel askeleelta puhua tästä seurakunnan vaatetuksesta tällä hetkellä. And in the process, ja siinä prosessissa, you will hear me talking about the authority of the garment, the authority. Kuulette minun puhuvan tämän vaatteen auktoriteetista. What a beautiful message. Mikä kaunis sanoma. Because koska this is the hour to prepare the garment. Tämä on se hetki valmistaa se vaatetus. This is the hour. Tämä on se hetki. For the church in Finland. Seurakunnalle Suomessa. To take back the authority of God. Saada takaisin Jumalan auktoriteetti. Hallelujah. Hallelujah. So that once the church takes the authority of the cross and the blood. Että seurakunta saa ristin ja veren auktoriteetin takaisin. The cross and the blood. Risti ja veri. Then she can harvest the nation. Silloin kansakuntana. Hallelujah. Voimme saada sen. So step by step. Askel askeleelta. Can we go to the scripture that describes the coming of the Messiah at the midnight hour? Voimmeko mennä kirjoituksiin, jossa kuvataan tätä seurakunnan vaatetusta? Turn with me to the book of Revelation chapter 19. Ilmestyskirjan 19. lukuun. Verses 6 to verse 9. Jakeet 6-9. Hallelujah. Then I heard what sounded like a great multitude, like the roar of rushing waters, and like loud peals of thunder shouting, Hallelujah, for our Lord God Almighty reigns. Sitten minä näin ikään kuin suuren kansanjoukon äänen, kun suurten vetten pauhinan, kuin voimakkaan ukkosen jylinän sanovan, Halleluja, Herra meidän Jumalamme kaikki valtias on ottanut kuninkuuden. Let us rejoice and be glad. Iloitkaamme ja riemuitkaamme. And give him glory. Ja antakaa kunnia hänelle. For the day of the wedding of the Lamb has arrived. Sillä karitsan häät ovat tulleet. And his bride. Ja hänen morsiamensa. Has made herself ready. On laittautunut valmiiksi. Then he says, fine linen. Sitten sanotaan. Finest linen. Että lopulta. Bright and clean. On puhdas morsian. Was given her to wear. Kirkas morsian. Yes. And he says, fine linen. Hän sanoo, että lopulta. Stands for the righteousness of the church. Hän siinä seisoo seurakunnan vanhurskaus. And then he goes on to finish by saying, then the angel said to me. Ja sitten enkeli sanoi hänelle jakeessa 9. Write. Kirjoita. Blessed are those who are invited into the wedding feast of the Lamb. Autuaita ne, jotka on kutsuttu karitsan hääaterialle. Then he says. Sitten hän vielä sanoi minulle. These are the true words of God. Nämä ovat tosiaan Jumalan sanoja. So beloved people. Niinpä rakkaat ihmiset. When I saw the church enter. Kun näin seurakunnan astuvan sisään. This becomes my reference scripture, my central scripture, this one here. Se tapahtuu kirjoitusten mukaisesti. For the message I want to bring to your beloved nations in Europe and specifically Finland. Se sanoma, jonka haluan tuoda Euroopalle ja erityisesti Suomelle. The coming of the Messiah. Messiaan tuleminen. At the midnight hour. Keskiyön hetkellä. Like a thief. Niin kuin varas. This is how the Bible celebrates that day. Tällä tavalla Raamattu sen esittää. In fact, he says. Itse asiassa hän sanoo. That when that day arrives. Että kun se päivä saapuu. It is as if the entire heaven explodes into a huge celebration. Se on niin kuin koko taivas repeäisi valtavaan juhlintaan. And he says a historic celebration. Hän sanoo, että historialliseen juhlintaan. Like multitudes and multitudes. Jossa on kansanjoukkoja valtavat määrät. Like the roar of rushing waters. Niin like loud peals of thunder. He's using that to say it is historic celebration. Hän käyttää eri tapoja sanoa, että se on historiallista juhlintaa. Meaning. Niin kuin paljon vetten pauhina. That has never happened in heaven before. On se juhlinta, mitä ei ole koskaan ennen tapahtunut vielä taivaassa. Step by step, beloved people. Askel askeleelta, rakkaat ihmiset. And then. Ja sitten.
In that historic celebration, siinä historiallisessa juhlinnassa, you right away see the Lord speaking to Finland. Näet, miten Herra puhuu Suomelle. You hear the Lord saying, hän sanoo, you hear the Lord saying, kuulet Herran sanovan, that this is historic. Tämä on historiallista. This day that is coming, tänä päivänä, tämä mikä on tulossa, is historic. Se on historiallista. This event, tämä tapahtuma, that is coming, joka on tulossa, is historic. Se on historiallista. And he says, ja hän sanoo, celebration historic, että se juhlinta on historiallista. And when you follow very carefully why, ja kun seuraat tarkasti miksi, why there is a historic celebration, miksi on historiallinen juhlinta, then you discover, niin huomaat. Thank you. Then you discover, silloin huomaat, that the reason there is a historic celebration, että syy tähän historialliseen juhlintaan, is because, on koska, the most awaited day, most awaited, et kaikkein odotetuin, the Messiah went to the cross, Messias, joka meni ristille, and he was abused, ja häntä niinku väärinkäytettiin, abused, ja lyötiin ja piskattiin, he was murdered, hänet murhattiin, he was tortured, häntä kidutettiin, he was defiled, häntä, he was rejected, niinku saastutettiin ja pilkattiin, ja even the people asked for Barabbas, they say give us Barabbas the robber, but don't give us Jesus. Potkittiin ja pilkattiin. Ihmiset halusivat enemmän Barabbaan kuin Jeesus. So it was bad. Vapautettavaksi. It was a severe suffering of the Messiah. Siitä oli kyse ankarasta Messian kärsimyksestä. And the Father watched from heaven. Ja sitten isä katsoi taivaasta. His son that had no sin. Hänen poikansa, joka oli synnitön. Coming to save sinful men. Kuinka hän tuli pelastamaan syntisen. But the sinful men he came to deliver refused to accept him. Refused to take him. Niin syntistä ihmistä hän ei voi ottaa vastaan. He came to deliver the church. Hän tuli vapauttamaan seurakunnan. But the church refused. The Hebrew people refused. Hebrealaiset kieltäytyivät ottamasta häntä vastaan. So, niinpä. Look at this now. Katsokaa tätä. The Father watched the passion of the Christ. He watched the suffering of the Christ. He watched it. Isä katsoi Jeesuksen kärsimystä. Valtavaa kärsimystä. He was abused. Kuinka häntä väärin kohdeltiin. On the cross. Ristillä. And then, ja sitten, when he went down, kun hän meni alas, and for those of you tuned in by TV, ja niille, jotka TV:stä seuraatte, the Lord showed me how the Messiah was crucified one day. Herra näytti minulle eräänä päivänä, kuinka Jeesus ristillä. And I remember I wept for 3 months non-stop. 3 months non-stop. Kolmen kuukauden aikana jatkuvasti. He even showed me how the Messiah went down. Hän näytti minulle, kuinka Messias meni myös alas. And then eventually the glory came and took him from down there. The glory of the Lord came down and removed him from down there. Kirkkaus tuli alas ja nosti hänet sieltä sitten. And so it was a tremendous suffering. Se oli valtava kärsimys. But look at this now. Mutta katsokaa tässä nyt. When he resurrected, kun hän nousi ylös, he is now seated on the right hand side of the Father. Hän istuu nyt isän oikealla puolella. And ever since then, siellä hän istuu. Heaven is asking. Ja taivas kysyy. The victory you achieved. Että se voitto, jonka saavutit. On the cross. Ristillä. The victory. Voitto. Jesus achieved on the cross. Jeesus sai sen ristillä. He came to die for the church. Hän sai sen seurakuntaa varten. But where is the church? Mutta missä on se seurakunta? But where is the church? Where is the church? Missä on se seurakunta? Because the victory. Koska voitto. The Messiah took victory on the cross. He took it. Jonka Messias sai, otti ristiltä. But the question is one. Kysymys on miksi? Where is the church? Missä on se seurakunta? For which he suffered like that. Jonka tähden hän kärsi näin. Everybody focus on me now. Kaikki keskittykää nyt minuun. His body. Hänen ruumiinsa. Scars. Arpia täynnä. Including May 17th. Toukokuun 17. päivä. 2004. When I saw a vision. Kun näin näyn. I heard the trumpet of God. Kuulin Jumalan pasunan. I heard the voice of the archangel. Ja arkkienkelin äänen kuulin. And as I faced in that vision, as I faced the sky. Ja kun katsoin sinne kasvatusten.
the right hand side of the sky. Sinne taivaan oikealle puolelle. Then a cloud opened. Sieltä pilvi avautui. And the Messiah stepped out into the sky. Ja Messias astui siihen taivaalle. And I remember. Muistan. That when he stepped out on the right side of the sky, the rightmost. Astui sieltä taivaan oikealta nurkalta. When the cloud opened and he stepped out like this in the sky. Avautui ja hän astui sieltä tuolta the taivaalta. The first thing I noticed was this. Ensimmäinen asia minkä huomasin oli tämä. He has a crown. Hänellä oli kruunu. This time around. Tänä aikana. The Messiah has a crown. Tällä kertaa Messialla on kruunu. The other thing I noticed. Toinen asia minkä huomasin. I'm now sharing secrets of heaven with the church in Finland. Jaa nyt taivaan salaisuuksia Suomen seurakunnan kanssa. The next thing I realized when he was there. Seuraava asia minkä huomasin sieltä. Right and most. Sieltä oikealta puolelta. In the sky. Siellä ylhäällä taivaassa. The next thing I noticed. Seuraava asia minkä huomasin. Was the sash. Sash, the red sash that runs from his shoulder down. Oli semmoinen punainen viitta, joka tuli like this, hänen olaltaan like alas, tämmöinen punainen nauha. And the next thing he did, he seuraava did, asia. When he was sure that I am now focused on him, I'm kun seeing hän näki, him. Että olin keskittynyt häneen, näin hänet. Finland, look at this. Suomi, katsokaa tätä. He did like this. Hän teki näin. He took his right hand. Hän otti oikean kätensä. And he showed me the nail pierce. Ja näytti lävistetyn kätensä. That shocked me very much. Naulojen lävistämän käden. From the sky. Se shokerasi the minua. The first thing the Messiah did is to show me the nail pierce, the nails of the cross. He showed me. Hän heti näytti minulle ne naulalla lävistetyt kätensä. In other words. Toisin sanoen. That event at Calvary. Se tapahtuma Golgatalla. That abuse at Calvary. Se väärin kohtelu. The suffering of the Messiah at Calvary. Messiaan kärsimys Golgatalla. It now became part of his identity. Siitä tuli osa hänen identiteettiään. So that is how he introduced himself to me. Niin hän esitteli itsensä minulle. He introduced himself by showing the nail pierce like this. The glorious hand with the nail pierce. Niin että hän näytti ne naivalla lävistetyt kätensä ensimmäisenä. But focus on me now. Mut keskittykää nyt minuun. And then he took that hand. Sitten hän otti sen käden. And he prepared the crown like this. Ja tällä tavalla hieroi otsaansa. So when he prepared the crown, the golden crown. Siinä oli se kultainen kruunu. Then he began to walk from that side towards the left corner like this. Hän alkoi oikealta puolelta kävellä kohti vasenta puolta. And you can imagine for yourself. Voitte kuvitella itse. How spectacular. Kuinka ihmeellistä. How shocking. Kuinka how magnificent. Kuinka how historic. Kuinka how dreadful. How fearful to see that. To see. Ja just to see that. Nähdä tämä. You can imagine what I went through voitte, by seeing. It's a wonder. I trembled when I looked at him. He walked from the other side to this side. Vapisin kun katsoin, kun hän käveli oikealta kohti sitä asetta. But as he walked, mutta kävellessään, I noticed something. Huomasin jotain. That wherever his foot had stepped like that. Että mihin tahansa hänen jalkansa oli astunut. Okay, let me repeat for the TV audience. As he walked from the right hand side. Toistan TV-ihmisille, kun hän käveli oikealta puolelta. To the left hand side of the sky. Vasemmalle puolelle taivasta. Wherever his foot stepped like this. Minne tahansa hänen jalkansa astuivat. I could see it remained glory, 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 glory. Näin. Footprint of glory. Näin kun siellä sanottiin, kirkkaus, kirkkaus. Jokainen askel oli täynnä kirkkautta. That shocked me. Se shokerasi minua. Because first of all, koska ennen, it made me understand. Ensimmäiseksi se auttoi minua ymmärtämään. Wow. The King of Glory. Wow, kirkkauden kuningas. He brought the glorious feet, his glorious feet. Hänellä on kirkkauden jalat. On our dusty roads, on our muddy roads here. Näissä meidän dust and rain and mud. Mutaisilla teillämme, pölyisillä, jossa on sadetta ja kaikkea loskaa. Could it be true? Voisiko olla totta? That the King of Glory. Että kirkkauden kuningas. Loved us so much. Rakkaatasi meitä näin paljon. That he brought his glorious feet. Että hän toisi kirkkauden jalkansa. To walk on these dirty roads of ours here, the dirty roads. Kävelemään meidän likaisilla teillämme täällä. The dusty roads. Pölyisillä teillämme täällä. On the muddy, when it rains there is soil and mud. Silloin kun sataa, niin tulee mutaa sinne. Could myös that be true?
Että voisiko olla totta. So I understood something new. Ymmärsin jotain uutta. That there is a price that Jesus paid which we may never understand in this life. Että on hinta, jonka Kristus maksoi, jota välttämättä me koskaan ymmärrä täällä maan päällä. Glory, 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 glory. I saw everywhere he stepped, remained glory, glory. And näin. I saw as he walked, the glory was pouring out of his feet. I was shocked by this. Näin miten kirkkaus säteili hänen jaloistaan. Oli aivan shokerattu siitä. And so, ja niinpä, when he reached the end, kun hän pääsi loppuun, he took the other hand, the left hand now. He turned and faced me and took the left hand, hän, please. Hän and he took the left hand. Vasemman kätensä siinä. And then he showed it to me also. Ja näytti myös sen minulle. And I saw the glory glowing from his hands. Ja näin kirkkauden hänen käsistään säteilevän. And I saw the glorious nail pierced. Ja näin, että myös se käsi oli naulan hävistämä. The big nails. Suuret naulat. Of the cross. Ristin suuret and naulat. And you know those nails are big nails, big ones. Suuria nauloja. And the way it was being nailed. They had to fulfill prophecy when they nail it. Kun ne naulasivat läpi. So it was being nailed with impunity. Boom, boom. Näin hakattiin läpi. For everybody to hear, everybody to hear. Suuria nauloja, kaikki kuulivat sen. The big nails. Suuret naulat. Then he showed me. I saw him. He showed me the nail pierce of the left hand. Näin kun hän näytti mulle naulan lävistetyn vasemman kätensä. And then. Ja sitten. When I was looking at him, I don't know why, I felt that this was good. I like this presence. I am seeing the Lord. I like this. I felt he's so good for me. I want to go to him. Se tuntui niin hyvältä ja halusi mennä hänen luokseen. Remember at that time I was running away from the Lord. He was calling me but I was running. Muistakaa, tämä oli sitä aikaa, kun mä olin pakenemassa. Herra, hän kutsui minua, mutta mä olin pakenemassa. So I was very shocked. Olin todella shokerattu. That when I saw, että kuin näin. I now told him. Tämän sanoin sitten hänelle. Lord, Herra, please take me with you. Ota minut sinun mukaasi. And then. Ja sitten. I heard as if I was answered back. Kuulin ikään kuin hän vastasi minulle. He said. Hän sanoi, your time is not yet. Sinun aikasi ei ole vielä. But look at what happened. Mutta katsokaa mitä tapahtui. Sitten. Then he turned like this. Sitten hän kääntyi. In fact, he looked down. Hän katsoi alas. After he showed me the left hand, he prepared the crown again with the left now. And then he looked down and he turned like this. Ja kääntyi näin. And he entered and the cloud covered like this. Ja pilvi peitti hänet sitten. So I want to ask you, beloved people. Eli haluan kysyä teiltä, rakkaat ihmiset. Listen to me now. Kuunnelkaa nyt minua. The suffering of the Messiah, heaven saw. Taivas näki Messiaan kärsimyksen. The abuse of the Messiah, heaven saw. Taivas näki Messiaan väärinkohtelun. But where is the church? Mutta entä seurakunta? Where is the church for which the Messiah paid such a price? Mutta missä on se seurakunta, josta Kristus maksoi niin suuren hinnan? In Finland. Suomessa. He's saying. Hän sanoo. The nail pierced. Että ne naulan lävistämät kädet. Could it be true? Voisiko olla totta? That when the Lord showed me that. That was a message for Finland. Tämä, could it be true? Näytti minulle, voisiko olla totta? Why? Miksi? Because. Koska. Could it be true? He was saying, look, now I have nail pierce on my hands. Että hän sanoo, että minulla on nyt nämä naulan lävistykset käsissäni. Run to modern Finland, very modern country. Suomi on hyvin moderni maa. Very, very high-tech country. Todella korkea teknologia on Suomessa. Run to Helsinki. Juokse sinne Helsinkiin. And reach there. Ja saavuta se. And ask them. Ja pyydä heitä. How about the cross? Entäpä risti? How about the cross? Entäs risti? Miten olisi risti? Everything you do in Finland. You do it perfectly. Kaikki mitä teette Suomessa, teette niin täydellisesti. But how about the cross of Jesus? Mutta miten on Jeesuksen ristinlaita?
Could it be true? Voisiko olla totta? That by showing me the nail pierce. Että kun hän näytti mulle lävistetyt naulanjäljet. The Lord was saying, run, run to Helsinki, please run. Juokse Helsinkiin, juokse. And when you reach there, ja kun saavut sinne, ask the church, stand at the pulpit and ask the church. Seiso saarnastuolessa ja kysy seurakunnalta. Church of Christ in Finland. Kristuksen seurakunta Suomessa. The Messiah, Messias, can never ever forget the cross. Never. Ei voi koskaan unohtaa ristiä. It became part of his name, his identity. That's why he identify himself. He identify himself. Se on osa hänen identiteettiään, siksi hän näytti ne lävistetyt kädet. Se on osa hänen identiteettiään. So the events of the cross niin became part of him, part of his name, part of his identity. Että ne eternally, eternally. Tapahtumista tuli osa häntä, osa hänen identiteettiään ikuisesti. But run to Helsinki and ask the church. Mutta juokse Helsinkiin ja kysy seurakunnalta. Church of Christ in Helsinki. Kristuksen seurakunnalta. I can see you are so modern. Suomi on niin moderni. Modern and technology. Modernia teknologiaa. Why have you forgotten the cross very soon? Miksi olette niin pian unohtaneet ristin? Very soon. Niin pian. Why has the church forgotten the cross very quickly? Miksi quickly. Seurakunta on niin äkkiä unohtanut ristin. But the Messiah cannot forget. The Messias ei voi sitä unohtaa. Because the abuse was too much. Koska se väärin kohtelu oli liikaa. Could it be true? Voisiko olla totta? That he was sending me to Helsinki. Että hän lähetti minut Helsinkiin. In that vision. Siinä näyssä. And saying, go tell the Church of Christ in Helsinki. Ja sanoi, että kerro Herran seurakunnalle in Tampere. Tampereella. In Järvenpää. Järvenpäässä. In Jyväskylä. Jyväskylässä. In Turku. Turussa. Tell the Church of Christ all over Finland. Kerro Kristuksen seurakunnalle ympäri Suomea. That look. Että katso. I see you. Näen teidät. You are born again. Te olette niin moderneja. But you are not yet delivered. Mutta te ette ole vapautuneita. You are born again. Te olette uudesti syntyneet. But you're saying you are not yet delivered. Mutta kuitenkaan ette ole vapautettu. Why? Miksi? Because koska he's saying. Hän sanoo. In the book of Hebrews chapter 6 verses 4 to 6. Hebrealaiskirjassa luku 6 ja 4. He's saying that the blood of Jesus is the final sacrifice, maximum sacrifice. Siinä sanotaan, että there is no other. Veri on se äärimmäinen uhri, se maksimi uhri. Sacrifice maximum. Täydellinen uhri. Can I read this? Hebrews chapter 6, 4 to 6. Hebrealaiset luku 6 ja 4 6. He says. Hän sanoo. It is impossible for those who have once been enlightened, for those who have tasted the heavenly gift, who have shared in the Holy Spirit, who have tasted the goodness of the word of God and the powers of the coming age, if they fall away, to be brought back to repentance, because to their loss they are crucifying Jesus again and again. Mahdotontahan on uudistaa parannuksen niitä, jotka kerran ovat päässeet valoon, maistaneet taivaallista lahjaa ja tulleet osallisiksi pyhästä hengestä, maistaneet Jumalan hyvää sanaa ja tulevan maailmanajan voimia, mutta ovat luopuneet. He näet itse uudestaan ristiin naulitsevat Jumalan pojan ja häpäisevät häntä julkisesti. That is very shocking. Se on niin shokeraavaa. If you read that scripture, jos katsot tämän kirjoitusten kohdan, he is actually speaking to the church. Hän itse asiassa puhuu siinä seurakunnalle. He's saying, hän sanoo, those who have received the Holy Spirit, ne jotka ottavat Pyhän Hengen vastaan, those who are born again, jotka ovat uudesti syntyneitä, those who are children of God, jotka ovat Jumalan lapsia, those who have repented, jotka ovat tehneet parannuksen, those who know, they are aware of the powers of the coming kingdom of the Messiah, jotka tuntevat ja ovat maistaneet tulevan maailmanajan voimia ja so if you read that scripture, you know that he is talking to the church. Jos luet kirjoituksia siitä, niin huomaat, että hän puhuu siinä seurakunnalle. He is actually addressing himself to the church. Hän puhuttelee siinä seurakuntaa. But he is saying, hän sanoo, that this church, että tämä seurakunta, is a church that has abused the grace, on seurakunta, joka on väärinkäyttänyt armoa. And for me, ja minulle, when I read the Bible, kun luen Raamattua, and I meet
the word "it is impossible," I meet the word "impossible," I underline it, I mark it. Mahdotonta sana, alleviivaan sen, meaning sen, it is not possible. Koska se tarkoittaa, että se ei ole mahdollista. That you receive Jesus. Että olet ottanut Jeesuksen vastaan. Receive the Holy Spirit. Ottanut Pyhän Hengen vastaan. And then deliberately return to sin. Ja sitten tarkoituksellisesti olet kääntynyt syntiin. Ah. Because Suomi. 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 Yes. Precious people. Rakkaat ihmiset. The Finnish people. Suomalaiset ihmiset. I am addressing myself to you. Minä puhuttelen teitä. God has sent me to you. Jumala lähetti minut teidän luoksenne. And the Lord has sent me to the house of the Lord. Ja Jumala lähetti minut Herran huoneeseen. To the body of Christ. Kristuksen ruumiin luo. And he's asking. Ja hän pyytää. You receive the Lord. Olette ottaneet Herran vastaan. Become born again. Tulleet uudesti syntyneeksi. Repent. Tehneet parannuksen. Receive the Holy Spirit. Ottaneet vastaan Pyhän Hengen. And then. Ja sitten. Identify yourself as a Christian, born again. Identiteetti on tullut uudesti syntyneeksi. Then he's saying. Sitten hän sanoo. Then you decide to go to sin. Sitten te päätitte mennä syntiin. Why do you go to sin? Miksi menette syntiin? Because you say. Koska sanotte. We are Finnish people. Me olemme suomalaisia ihmisiä. We live in a modern country. Me elämme modernissa maassa. Please. This is our lifestyle. This is just the way we live. Tämä on meidän elämäntapamme, näin me elämme. And the Lord is saying. Herra sanoo. That in heaven. Että taivaassa. And on earth. Ja maan päällä. There is no other sacrifice. Ei ole muuta uhria. Greater than the blood of Jesus. Suurempaa kuin Jeesuksen veri. Ah. And he's saying. Ja hän sanoo. If the blood of Jesus is maximum power, maximum sacrifice, Jeesuksen veri on maksimi uhri, maximum, that's voimaa. The maximum. There is no other higher. Only ei, the blood of Jesus is maximum. Mitään korkeampaa, koska Jeesuksen veri on se korkein. Then he say, sanon. But how can the Finnish people, how can the Finnish nation, että miten suomalaiset ihmiset, Suomen kansa, receive Jesus? Ottavat Jeesuksen vastaan. Have a flag with a cross, a flag, bendera, a flag. The Finnish flag has a cross. Lipussaankin on risti. How can the Finnish people, there you go, how can you have a flag with a cross like this to start with Jesus, to begin with Jesus, to love Jesus from the beginning? Kuinka te voitte, joilla on risti lipussaan, kun pilkata Jeesusta ja to start with Jesus. To start properly, to begin properly, properly. Hänen päälleen, and then hänen. Later, ja sitten myöhemmin, you say now, te sanotte, Lord, Herra, Lord, Herra, we are Finnish people. Me olemme suomalaisia ihmisiä. We are modern. Me olemme moderneja. Look, katso, the blood of Jesus, Jeesuksen veri, is not sufficient to deliver us full. Ei ole täysin riittävä vapauttamaan meitä. No. Ei. How can there be homosexuality in the church? Kuinka voi olla sulta homoseksuaalisuutta? How? Kuinka? How can it happen? Kuinka voi tapahtua? You all can read the book of Romans chapter 1 all the way to verse 28 if you want. Te osaatte lukea vaikka roomalaiskirjeen ekan luvusta, jos haluatte, mitä siellä suoraan sanotaan. How can there be false prophets visiting Finland? Kuinka voi olla vääriä profeetteja vierailemassa Suomessa? How can you allow false prophets to be here? Kuinka voitte sallia väärien profeettojen olevan täällä? And the Lord is saying, excuse me. Ja Herra sanoo, että anteeksi vain. What is wrong with you? Mikä teitä vaivaa? The blood of Jesus is maximum sacrifice, maximum, has maximum power. Kun Jeesuksen veri on maksimi uhri ja maksimi väkevyys. If you come from the streets of Helsinki, kun olet täällä matkalla Helsingissä. And you enter here and receive Jesus today. Ja and you enter here and receive Jesus today. Ja astut tänne ja otat Jeesuksen vastaan tänään. The blood of Jesus is so powerful. It will wash you and change your identity. Change it. Change it. Jeesuksen veri on niin voimakas, että se muuttaa sinut ja identiteetti. It will change it. Se muuttaa sinut. And he's saying,
Ja sinä pelastut. You cannot receive Jesus and then remain and be like the world. Never. Et not my God. Never. Vastaan ja pysyä samanlaisena niin kuin maailma. Ei, se ei ole mahdollista. Let me repeat this. Toistan tämän. That scripture we read. Se kirjoitusten kohta, jonka luimme, kerroin teille. I want to talk about the garment of the church in Finland. Haluan puhua seurakunnan vaatteesta Suomessa. So that we may be very clear and prepare and enter. Niin että se on valmista ja voimme astua sisään. I just want you people to enter the kingdom of my God. Haluan, että ihmiset pääsevät Jumalan valtakuntaan astumaan. That's the reason I have come. Siksi olen tullut. I want you to enter. Haluan, että pääsette sisään. I just want you, it's a beautiful kingdom. If you see it, you will want to enter. You will leave everything and you'll enter. If you see it, you will just enter. Sen, haluat astua you will go sinne. And enter. Haluat astua. If you see what I have seen, jos näet sen, mitä minä olen nähnyt, you will leave everything and enter. Because now you have the Finnish citizenship. Ja Finland. Haluat astua, koska nyt teillä on Suomen kansalaisuus. Suomalaisuus. The kingdom of Finland. Suomen valtakunta. But this is a short time kingdom. Mutta tämä on short time kingdom. Lyhyen ajan valtakunta. In other words, perishable kingdom. Toisin sanoen, häviävä valtakunta. In other words, mortal kingdom. Toisin sanoen, kuolevainen valtakunta. But there is another kingdom. Mutta on myös toinen valtakunta. The kingdom of God. Jumalan valtakunta. The eternal kingdom. Iankaikkinen valtakunta. The kingdom that has no beginning, no end. Valtakunta, jolla ei ole alkua eikä loppua. Where there are no cancer. There is no tumor, there is no cancer, there is no depression, no diabetes, there is no leukemia, there is no divorce, there is no employment, there is no depression, there is nothing there. It's the kingdom of peace, the kingdom of worship, it is eternal. There is another kingdom, there is another kingdom. Ei masennusta, ei minkäänlaista, mitä maan päällä on ikävyyttä. Se on toisenlainen valtakunta. Olen tullut kertomaan make no mistake. Siinä ei ole virhettä. I love this country. Mä rakastan tätä maata. That's why I always come. Siksi aina tulen. I was telling you, I was telling somebody, I think I was telling Pastor Keijo. Jollekin kerroin. Where I stay in my house, siellä, missä olen, I have two flags. Asun kodissani, mulla on kaksi kerrosta siellä. The Israeli flag. Siellä on kaksi lippua, Israelin lippu. And the Finnish flag. Ja Suomen lippu. Kaksi lippua. So, make no mistake. Niinpä, ei ole mikään virhe. I love this country, I love these people. Minä rakastan tätä maata, tätä But kansaa. Excuse me. Mutta anteeksi. There is another kingdom. On toinen valtakunta. There is another, I love this one, but there is another kingdom rakastan I love more. Tätä, mutta on toinen valtakunta, jota rakastan enemmän. And that's why I'm saying. Ja siksi sanon. That the Lord is saying. Kun Herra sanoo, as I begin to talk about the authority of the garment, I have not begun. Että kun I have not started. Tämän vaatteen because I'm going to reach a place. En ole vielä edes aloittanut. Pääsen, when I'm going to announce to you from the book of Revelation what we just read. Kohtaan, mitä voin julistaa ilmestyskirjasta. Because he said that garment, finest linen, stands for the righteousness of the church. I have not yet reached there. Pellava puku on seurakunnan vanhurskaus. En ole päässyt vielä siihen. I'm simply awakening you on the requirements of the Lord on the church. Minä herättelen teitä niihin Herran edellyttämiin edellytyksiin. He's saying, hän sanoo, we cannot receive the maximum sacrifice, the blood of Jesus. Emme voi ottaa vastaan maksimiuhria, Jeesuksen verta. And then, ja sitten, we begin to behave as if the blood of Jesus does not have enough power to deliver the church. Alamme käyttäytyä ikään kuin Jeesuksen verellä ei olisikaan voimaa vapauttaa seurakuntaa. Revival has come. Suonut herätyksen. That the church may take the authority of the cross. Että seurakunta saisi ristin auktoriteetin. And authority of the blood. Veren auktoriteetin. And then they may begin to live a Christian life, a born again life. Ja alkaisi elää kristillistä elämää, uudesti syntynyttä elämää. Because koska modernism tämä modernismi is one thing. On yksi asia. But holiness mutta pyhyys is another thing. On toinen asia. I have to make this clear to you because I love you so much. Mun täytyy selventää tämä asia, koska rakastan teitä niin paljon. The Lord is saying, Herra sanoo, that if you have received the blood, jos olet ottanut veren vastaan, born again, uudesti syntyneenä, and you have announced, ja olet julistanut, even in the workplace in Helsinki,
olet työpaikallasi Helsingissä. In Turku, wherever. What Turussa, place? Turussa, missä tahansa työpaikallasi. You've the new worker, someone new has come to the company. A new worker. Joku uusi on tullut siihen. And the first day you introduce yourself, they say, can you introduce yourself? Jos olet ja sä oot esittelemässä itseäsi. And you stood up, you said, for me, beloved, you lift your hand, say, for me, beloved people, me, I am born again. Sinä nostat kätesi ja sanot, minä olen uudesti syntynyt. And they know that this person is born again. Ja ne tietää, että tuo ihminen on uudesti syntynyt. How then? Kuinka sitten? Can you go back to live like the world? Because the Bible says the world is watching. Voit mennä elämään niin kuin maailma, koska Raamattu sanoo, että maailma katsoo. He says. Hän sanoo. Today the world is looking for solutions, looking for answers. Maailma etsii ratkaisuja, vastauksia. There are many problems, now the world is looking for answers. On paljon ongelmia ja maailma etsii vastauksia. And they know that the answer is with the church. Ja he tietävät, että vastaus on seurakunnassa. But how can we in the church in Helsinki, mutta kuinka me voimme seurakunnassa Helsingissä, in Finland, Suomessa, how can we in the church, kuinka me voimme seurakunnassa, again behave, käyttäytyä, as if the blood of Jesus is not sufficient. Ikään kuin Jeesuksen veri ei riittäisikään. In other words, toisin sanoen, when the Lord showed me the nail pierce in the sky, kun Herra näytti minulle taivaissa, he was saying, hän sanoi, run to Helsinki, että juokse Helsingiin, run to the church in Finland, juokse Suomen seurakunnan luokse, and tell the church in Finland, ja kerro Suomen seurakunnalle, that there is the law of God, että on olemassa Jumalan laki, that governs perfect sacrifice of God, johon tarvitaan Jumalan täydellinen uhri. That law you find in the book of Exodus chapter 12. Se laki on toisen Mooseksen. We are not reading it, but just focus on me. Sitä ei nyt lueta, mutta that law says, sanotaan siinä laissa, if there is going to be one lay down his life on behalf of the other, lay down his life. Jos on yksi uhrattu elämä kansan edestä. If somebody is going to put down their life on behalf of the other, antaa itsensä alttiiksi toisen edestä. The only way God the Father can receive him, receive the sacrifice. Ainoa asia, miten Jumala voi ottaa vastaan sellaisen uhrin, is if that sacrifice has no defect. Must be without defect. Siinä täytyy olla, sen täytyy olla viaton sen But uhrin. When the Messiah came, kun Messias tuli, the Messiah had no defect. Messias ei ollut mitään virhettä. He is the perfect Lamb of God without sin. He is without sin. Täydellinen Jumalan karitsa ilman syntiä. And that's why the Father received him, accepted him. Isä otti hänet vastaan. To die for us all. Hyväksyi hänet, että hän kuoli meidän kaikkien puolesta. Including the children who are not yet born. Mukaan lukien lapset, jotka eivät vielä syntyneetkään. It is so powerful. That sacrifice is so powerful. Se uhri on niin väkevä. Including the generations not yet born. Siihen sisältyy ne sukukunnat, jotka eivät ole syntyneetkään. Mutta hän sanoo. Look. Katso. Look. Katso. The nail pierce. Näitä naulan rastamia käsiä, juokse Helsinkiin. And tell the church there, ja kerro seurakunnalle siellä, that up here from heaven, up here, että ylhäällä täällä, taivaasta, when I look at the church in Finland, kun katson sieltä seurakuntaa Suomessa, I hear as though, kuulen ikään kuin, the church is crying out. Seurakunta huutaa. The church is crying. Seurakunta huutaa. The church is saying, seurakunta sanoo, Lord, Herra. Lord, Herra. Look, katso. We are in the church. Me olemme seurakunta. But we are still dealing with sexual sin. Mutta me silti elämme yhä seksuaalisessa synnissä. Like the pastor he showed me today. Hän näytti pastori minulle jälleen. Like the pastor he showed me today in the dream. Se pastori, minkä hän näytti. Lord, Herra. Look, we are born again. Katso, olemme uudesti syntyneitä, Herra. But we are still inviting false prophets. Mutta silti kutsumme yhä vääriä profeettoja. We are still inviting and sitting down under the teachings of false prophets. We sit down. Silti kutsumme ja istumme alas väärien profeettojen opetuksen alle. The prophets that will teach you human philosophy. Profeettoja, jotka opettavat teille ihmisfilosofioita. Human theology. Ihmisteologia. Human theories, the theories of life. Ihmisteorioita elämästä. He said, how can you be born again? Hän
kysyi, kuinka te voitte olla uudesti syntyneitä? And go and invite a false prophet. How? The time for lying is over. Mitä tapahtui? Valheen aika on ohitse. Minä olen todellinen. There is a time when a serious people like the Finnish people, serious people. Oli aika. And I know Finnish people are serious people. Ja minä tunnen. I once worked with a Finnish doctor in Israel. The Finnish doctor, Finnish people are serious people. Ja niin suomalaiset ihmiset ovat tämmöisiä vakavia ihmisiä. So, niinpä. A time comes. Tulee aika. When serious people, kun tämmöiset vakavat ihmiset, they say enough is enough. Sanovat, että mikä on tarpeeksi, they say, tarpeeksi riittää. The abortions in the church must come to an end. Ne sanoo, että täytyy tulla tämmöiset jutut loppuun seurakunnassa. A time abortar, abortar. Abortit pois seurakunnassa. He say, hän sanoo, a time comes, tulee aika, when we as a nation, serious people, we draw the line on the sun. Kun me kansana vakavasti vedämme niinku viivan hiekkaan. And we say as a nation, ja sanomme kansana, that because time is over, että koska aika on ohi, we must return to the Lord. Meidän täytyy palata Herran luo. And live holy lives. Ja elää pyhää elämää. Because he's saying, koska hän sanoo, look at this now. Katsokaa. Like that. Näin hän näyttää. Another, like this. Ja toisen käden näin. He's saying, hän sanoo, run to Finland. Juokse Suomeen. And tell the church there. Ja kerro siellä seurakunnalle. The beautiful church in Finland. Kauniille seurakunnalle Suomessa. Tell her. Kerro hänelle. That right now. Että juuri nyt. I cannot go back to the cross. En voi mennä takaisin ristille. I cannot go back to the cross. En voi palata enää ristille. Right now, it's not possible. Juuri nyt se ei ole mahdollista. Because, koska the law of God says, without defect, perfect, without defect. Jumalan laki sanoo, että then he accept. Virheetön uhri hyväksytään. But now in the sky, mutta nyt tänä aikana, he has shown me the defect. Taivaassa hän on näyttänyt minulle ne ristin ne naulajäljet. He showed me the defect. Hän näytti minulle ne jäljet. He said, look. Hän sanoi, katso. Run to Finland. Juokse Suomeen. And tell them. Ja kerro heille. Now I have defects in my hands. Nyt minulla on nämä virheet, nämä merkit käsissäni. I have scars. Ja näitä arpia. Defect. Virheitä. And even if I wanted to go back to the cross and die for Finland. Ja vaikka haluaisin vielä mennä ristille ja kuolla uudestaan Suomen puolesta. Go tell the Finnish people. Mene kertomaan suomalaisille ihmisille. The Father cannot accept me. Että Herra ei voisi hyväksyä cannot accept minua. Me. Ei voisi hyväksyä minua. As a perfect sacrifice. Se ei olisi täydellinen uhri. Because I already gave perfect. Koska minä annoin jo täydellisen uhrin. And because of the church now I have scars. Ja seurakunnan takia minulla on nyt näitä arpia. It is called arpia ja the lamp of God without deformity. Deformity. Se oli täydellinen Jumalan karitsa ilman virhettä. But because of you and I. You and I. Sinun ja minun tähden. But because of you and I. Sinun ja minun tähden. The Messiah now has deformity. Messialla on nyt näitä epämuodostuneita. So he say. Niinpä hän sanoo. Let us be born again with the first Calvary. Olkaamme uudesti syntyneitä alkuperäisesti. Please. Olkaa kilttejä. Don't wait for a second Calvary. The Lord is saying. Herra sanoo. We need to be careful with the abuse of the grace, abuse meidän of the grace. Meidän tulee olla tarkkoja sen suhteen, että ei väärin käytetä armoa. We cannot abuse the grace. Emme voi käyttää sitä väärin. The Lord is saying that this is the hour when the Holy Spirit is deliberating with the nations about eternity. Herra sanoo, että tämä on se hetki, kun Jumala on vapauttamassa kansoja iankaikkisuutta varten. About eternity. Iankaikkisuutta varten. And this is the hour. Tämä on se hetki. When the shepherds in the land, the pastors in the land, kun nämä paimenet maassa, they will decide. He päättävät. And help the nation, help the nation. He auttavat kansaa. And accept the revival of repentance. Ja hyväksyvät tämän parannuksen teon herätyksen. And prepare the nation. Ja valmistavat kansakuntaa. For the kingdom of God. Jumalan valtakuntaa varten. That is the role of the pastor. Se on pastorin tehtävä. So he is saying. Niinpä hän sanoo. That finest linen. Että pellava, puhdas pellava vaate. Bright and clean. Kirkas ja puhdas. Was given to the church. Annettiin seurakunnalle. To wear.
käytettäväksi. And then he says, sitten hän sanoo, fine linen is the righteousness of the church. Puhdas pellava vaate on seurakunnan vanhurskaus. Follow me, beloved people. Follow me on this now. Seuratkaa minua, rakkaat ihmiset. What a beautiful message. Mikä kaunis sanoma. Of righteousness. Vanhurskaudesta. At an hour. Tällä hetkellä. When righteousness is lacking in the world. Kun vanhurskaus puuttuu maailmasta. What a beautiful message of holiness. Mikä kaunis sanoma pyhyydestä. And the return to holiness. Ja paluusta pyhyyteen. At a time. Tällä hetkellä. When holiness is lacking in the church. Kun pyhyys puuttuu seurakunnasta. Tonight. Tänään. And many other nights when he was showing me the condition of the church, the sin in the church in this land. Ja monina muina päivinä, kun Jumala näytti mulle seurakunnan tilan tässäkin maassa. He was simply showing me the garment. Ja synnin. That is the garment the church is wearing. Tämä on se vaate, mitä seurakunta käyttää. That we may now repent and clean up the stains. Tarvii tehdä parannusta ja palaa pois nämä tahrat, puhdistautua. Because he's saying, koska hän sanoo, finest linen, puhdasta pellava vaate, bright and clean, kirkas ja puhdas, was given her to wear. Hänelle annettiin se. Look at this now. Katsokaa tätä. Then he says that finest linen is righteousness. Se puhdas pellava vaate on vanhurskaus. Which means, joka tarkoittaa, he has sent me here. Hän on lähettänyt minut tänne to announce to the church in Finland, julistamaan seurakunnalle Suomessa, that this is the hour for righteousness in Christian salvation. Että tämä on nyt se vanhurskauden hetki, kristillinen pelastus. This is the hour for holiness and sanctification. Tämä on pyhyyden hetki, pyhittymisen hetki. This is the hour for holiness in and sanctification. Tämä on pyhyyden ja pyhittymisen hetki. In Christian living. Kristillisessä elämässä. Look at this now. Katsokaa tätä. He mentions about the garment. Hän mainitsee tästä vaatteesta. And he says. Ja sanoo. Was given to her. Hänelle annettiin ne vaatteet. It does not say she went and purchased. Siinä ei sanota, että hän hankki ne itse. Että hän ostamalla itse hankki. He does not say she went and bought. Siinä ei sanota, että hän meni ostamaan ne. He said, was given. Vaan sanotaan, että hänelle annettiin ne. Meaning, se tarkoittaa, the Lord is saying to Finland, että Herra sanoo Suomelle, that the garment of Christian salvation, että kristillisen pelastumisen vaate, and many nations tuned in from Europe, ja monet muut kansakunnat Euroopasta, the garment that we received from the cross at Calvary, ne vaatteet, jotka saadaan ton Golgatan ristin kautta, that garment, se vaatetus, it belongs to the Lord. Se kuuluu Herralle. Se on Herran vaatetus. Hey. It is not a Finnish garment for Finland. Finnish garment, no. A Swedish garment, an Italian garment, a South Korean garment, a Kenyan garment. It is not that. It belongs to Jehovah. Vaan se kuuluu Jehovalle. Because he says, koska hän sanoo, fine linen, lopulta, bright and clean, hieno pellava vaate, was given to her by God. Hänelle annettiin se, Jumala antoi sen hänelle. If you know that the garment we wear, jos tiedät, että se vaatteet, mitä käytämme, was purchased at a price, että ne ostettiin tietyllä hinnalla, the price of the life of the Son of the Living God, elävän Jumalan pojan veren hinnalla, then you will fear. Silloin pelkäisit. You will fear the way you handle this garment. Sinä pelkäisit ja huolehtisit, että se pysyy puhtaana se vaate. Vaalisit sitä. You will have reverence. Sinä kunnioittaisit pyhästi sitä. In the way you handle this salvation. Ihan niin kuin pelastusta, jonka sait. So he's saying. Niinpä hän sanoo. That this garment that the church in Finland needs to be wearing now. Että tämä puku, jota seurakunnan Suomessa tulee käyttää nyt. Was actually given to you as a matter of grace and mercy. Grace and mercy. Se annettiin sinulle armona ja laupeutena. Hallelujah. Hallelujah. And he's saying. Hän sanoo. This garment. Ylistys Jumalalle. Tämä vaate. This garment is for heaven. On taivasta varten.
you look at the citizens of heaven, the people, the angels, the heavenly hosts, if you look at the being of heaven. Jos katsot taivaan kansalaisia, taivaan joukkoja, taivaan enkeleitä, taivaan asukkaita. If you look at the book of Acts chapter 1 verse 11. Jos katsot apostolien tekojen ensimmäisen luvun jaetta 11. Now read it now. Acts chapter 1 11. Apostolien teot 1:11. The two that came down, the two that came to meet the disciples, two of them. Ne, jotka tuli alas, niitä oli kaksi. Yes. Acts chapter 1 verse 11. Apostolien teot 1:11. He says, we start verse 10. Thank you. Se onkin jäi 10. They were looking intently into the sky as he was going. Ja kun he hänen etääntyessään yhä katselivat taivaalle. When suddenly two men dressed in white came and stood there. Heidän luonaan seisoi yhtäkkiä kaksi miestä, yllään valkoiset vaatteet. Men of Galilee. Galilean miehet. Why do you look so perplexed? Why do you look so much in fear? Why do you look so terrorized? Why do you look so depressed? Why do you look so surprised? Miksi näytätte niin masentuneita? Miksi näytätte niin hämmästyneitä? Miksi katselette? Don't you know that this same Jesus, the way he has gone, he will come back. Ettekö tiedä, että tämä sama Jeesus, joka otettiin taivaaseen, tulee takaisin samalla tavoin kuin te näitte hänen taivaaseen menevän? They came from heaven. Hän tuli taivasta. He. But if you check their dressing, the dressing they wear. Mutta jos tarkistat sen vaatetuksen, mikä heillä oli. Fine linen, bright and clean. Puhdasta pellavaa, kirkas ja puhdas. Halleluja. Halleluja. Fine linen. Puhdasta pellavaa. If we want to enter heaven, we must prepare this righteousness. Jos haluamme astua taivaaseen, niin muu vanhurskaus ei riitä kuin hänen antamansa. He say. Hän sanoo. Look at this now. Keskittykää. The garment I have come to announce to Helsinki. Että se vaatetus, jota olen tullut julistamaan Helsinkiin. I have come to announce the church, to tell the church. Olen tullut julistamaan seurakunnalle ja kertomaan seurakunnalle. Please, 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 Church of Christ. Olkaa kiltti, Kristuksen seurakunta. At this hour. Tällä hetkellä. Because the kingdom of God is near. Koska Jumalan valtakunta on lähellä. You must now wear the garment. Sinun täytyy käyttää sitä vaatetusta. You must wear the garment of the Lord. Herran vaatetusta täytyy käyttää. Why? Miksi? Because. Koska. This garment. Tämä vaatetus. Actually represents the redeemed church. Se itse asiassa edustaa lunastettua seurakuntaa. The church that the Lord has redeemed. Seurakunta, jonka Herra on lunastanut. Can you turn with me to Revelation chapter 3, verses 3 to 5? Kertoa minulle Ilmestyksen kirjan luku 3 ja 3-5. I have seen. Mitä silmä ei ole nähnyt. The church. Enter. Mitä olen nähnyt silmilläni ja mihin seurakunta astuu? I have seen the church enter. Mä en kuule. Olen nähnyt astuvan seurakunnan sen sisälle asti. I have seen the church enter. Olen nähnyt seurakunnan astuvan sen sisälle asti. That means. Se tarkoittaa. Very soon the church will enter. Revelation chapter 3. Ilmestyskirja luku 3. Verses 3 to 5. Luku 3 jakeet 3-5. Remember therefore what you have received and heard, obey it and repent. Muista siis mitä olet saanut ja kuullut, noudata sitä ja tee parannus. But if you do not wake up, I will come like a thief and you will not know at what time I will come to you. Jos et valvo, minä tulen kuin varas. Etkä sinä tiedä millä hetkellä minä tulen luoksesi. Verse 4, he says, yet you have a few people in Sardis who have not soiled their dressings, they have not soiled their clothes, they have not soiled their garment. Kuitenkin sinulla on Sardeksessa muutamia, jotka eivät ole tahranneet vaatteitaan. He saavat käyskennellä minun kanssani valkeissa vaatteissa, sillä he ovat sen arvoisia.
They will walk with me dressed in white, for they are worthy. Se, joka voittaa, puetaan siis valkeisiin vaatteisiin, enkä minä pyyhi pois hänen nimeään elämän kirjasta. Verse 5. Jae 5. He who overcomes will like them be dressed in white. Hän, joka voittaa, puetaan siis valkeisiin vaatteisiin. I will never blot out his name from the book of life, but I will acknowledge his name before my father and before his angels. Hallelujah. Enkä minä pyyhi pois hänen nimeään elämän kirjasta, ja minä tunnustan hänen nimensä isäni edessä ja hänen enkeliensä edessä. Halleluja. That is powerful. Se on väkevää. There are few things he brings to the church in Finland from that scripture. On muutamia asioita, mitä Herra tuo seurakunnalle näiden kirjoitusten kohtien kautta. The first thing he says, ensimmäinen asia, minkä hän sanoo, he talks about the authority of the garment, the authority. Hän puhuu sen vaatteen, the authority and the power of the garment. Sen vaatteen voimasta. He says, hän sanoo, that those of you that will keep the garment, että ne teistä, jotka pitävät sen vaatteen, you keep it fine linen, pidätte sen puhtaan pellavan, bright white and clean, kirkkaan puhtaan valkoisen. This is what he says first of all. Näin hän sanoo ennen kaikkea. He says, ensimmäiseksi hän sanoo, fine linen, puhdas pellava, bright, kirkas, bright and clean, kirkas ja puhdas, meaning, se tarkoittaa, that garment cannot be hidden, että se ei voi olla piilossa se vaate. That if a Christian in Helsinki is born again, se on kristityn vaate. Jos hän on uudesti syntynyt, joka on, if a Christian in Helsinki is born again, kristitty Helsingissä, joka on uudesti syntynyt, and God gives that Christian his garment, ja hän käyttää tätä vaatetta, tämä kristitty, Jumala antaa hänelle sen. Everybody in Finland, when they look at her, they say, wow, she's born again. Kaikki Suomessa, jotka katsovat häntä, sanovat, vau, hän on uudesti syntynyt. Hallelujah. Halleluja. He's saying, hän sanoo, that there is no way we can wear the garment of God, että me emme voi saada itse Jumalan vaatetta tai käyttää sitä, and remain secret. Ja pitää sitä salassa. Secret. Niin, että se on salassa. He's saying, hän sanoo, fine linen, puhdasta pellavaa, bright, kirkas. Look, katso, that light, tuota valoa, that light, that one there, tuota valoa, and this one here, ja tätä täällä. They are bright. Ne ovat kirkkaita. Meaning everybody can see them. Tarkoittaa, että kaikki voi nähdä ne. In other words, what is the Lord saying to the church in Finland? Mitä Herra sanoo Suomen seurakunnalle? He is saying, hän sanoo, that if we are going to be saved, born again, että jos aiomme pelastua, syntyä uudesti, then our salvation, että meidän pelastuksemme, must shine the light of Christ to this country. Listen, beloved people. Kuunnelkaa, rakkaat ihmiset. What is he saying to Finland from Revelation chapter 3? Suomalle tästä ilmestyskirjan luvusta 3. About the garment. Tästä vaatetuksesta. He's saying, hän sanoo, that at this hour, että tällä hetkellä, when the world is darkest, there's so much darkness in the world, kun maailma on pimeimmillään, on niin paljon pimeyttä maailmassa, the light of the church ought to be shining brighter. Seurakunnan brighter. Valo kirkkaammin aukeaa ja loistaa. Yhä kirkkaammin. Sen pitäisi voittaa se pimeys ja loistaa yhä kirkkaammin. Did you understand me? Ymmärsittekö? The light needs to be brighter now. Sen valon tulee olla kirkkaampi nyt, yhä kirkkaampi. He's saying, hän sanoo, at this hour, tällä hetkellä, when there is terrorism in Europe, in Europe, can you imagine? Terrorismia. Can you imagine Europe? Voitteko kuvitella Euroopassa? Some of us from Africa, we watch, we are shocked. He's saying, at this hour, hän sanoo, tällä hetkellä, when you look at the darkness that is all over the earth, kun katsotte sitä pimeyttä, joka on joka puolella maata, so much darkness, niin paljon pimeyttä, there are clinics that procure abortions. Abortion, abortar. On klinikoitakin olemassa, jotka tekevät abortteja. It's as if it is normal. Se ei ole normaalia. That is darkness. Se on pimeyttä, se on tehty normaaliksi. Se on pimeyttä. There are false prophets everywhere. On joka puolella vääriä profeetteja. That is darkness. Se on pimeyttä.
Women are walking naked in the church. Naiset käy jopa melkein ihan alasti seurakunnassa. Women are walking naked in Helsinki. Naisia kävelee alasti Helsingissä. That is darkness. Se on pimeyttä. The darkness in the world is gross darkness now, gross, too much. Se pimeys maailmassa, se on räikeää. And those who are born again. Ne, jotka ovat uudesti syntyneet. He says. He sanovat. Fine linen, bright and clean was given to the church. Heille annettiin puhdas pellava vaate. Then he says in Matthew 5, you are the light of the world. Matteus 5:ssä sanotaan, te olette maailman valkeus. You are the light of the world. Te olette maailman valkeus. Did you understand me? Ymmärsittekö minua? We need to wear the garment of Christ. Meidän tulee käyttää Kristuksen vaatetusta. Because the garment of Christ will evangelize. Evangelism of Jesus. When we wear, evangelize. Ja kertoo Jeesuksesta. It will evangelize Finland. Se evankelioi Suomea myös, se vaikuttaa. When we wear the garment of Christ. Kun käytämme Kristuksen vaatetta. It will evangelize your nations, those tuned in. Se evankelioi sinun maatasi, mistä kansasta olet. And so he says here in Revelation 3. Hän sanoo tässä ilmestyskirja 3:ssa. Verses 3 to 5. Jakeessa 3-5. He says. Hän sanoo. That the authority of righteousness in the church. Että vanhurskauden auktoriteetti seurakunnassa. The authority of the garment. Sen vaatetuksen auktoriteetti. Hän sanoo. For those who will wear that garment. Se kuka tahansa käyttääkin sitä vaatetta. For those that will wear that garment. Niille, jotka käyttävät sitä vaatetta. I will not blot out their names from the book of life. Minä en pyyhi pois heidän nimiänsä elämän kirjasta. I am glad that finally the Lord has brought me to your nations. Olen iloinen, että Herra on vihdoinkin tuonut minut teidän kansakuntaan. Because many times I cry for Europe. Koska sitten voin huutaa Euroopan puolesta. But I can see now I have seen revival come into this country. Ja nyt olen tullut tähän maahan. And it's a holy revival. On pyhä herätys. And it's coming to Europe. Joka tulee Eurooppaan. But listen to this now. Mutta kuunnelkaa tätä. Many times I cry for Europe, those watching on TV. Itken Euroopan puolesta. Why? Miksi? Because when Africa was worshiping elephants. Koska kun Afrikka palvoi elefantteja, norsuja. When Africa was worshiping the moon and the sun. Kun Afrikka palvoi kuuta ja aurinkoa. It is the European that brought the gospel. Eurooppalaiset toivat evankeliumin. They came to Africa. Ne tulivat Afrikkaan. And told the Africans. Ja kertoivat afrikkalaisille. Stop worshiping the moon and the elephant. Lakatkaa palvomasta kuuta ja norsuja. Jesus has already gone to the cross. Jeesus on jo mennyt ristille. And died for the sins of men. Ja kuollut ihmisten syntien tähden. And then the gospel reached Africa. Ja niin evankeliumi saavutti Afrikan. But look now. Mutta katsokaa nyt. The European have gone back to darkness. Eurooppalaiset ovat menneet takaisin pimeyteen. Africa was worshiping elephants. Afrikka palvoi norsuja. But the European now are worshiping the economy, the good economy. Mutta eurooppalaiset palvovat nytten taloutta, hyvää taloutta. No, I don't need God. En tarvitse ollenkaan Jumalaa. I don't need God. En tarvitse Jumalaa. Because I am rich. Koska olen rikas. I have good economy. Minulla on hyvä talous. I have invested in the stocks. Olen sijoittanut tuohon pörssiin. Right now. Juuri nyt. Europe is worshiping good cancer hospitals. No, Eurooppa palvoo näitä hyviä sairaaloita. Syöpäsairaaloita. Good cancer hospitals. Hyviä syöpäsairaaloita. If I fall sick. Jos minä sairastun. I will go to the cancer hospital. Minä menen syöpäsairaalaan. They are worshiping health insurance. He palvovat näitä terveysvakuutuksia, sairausvakuutuksia. I don't need Jehovah. En tarvitse Jehovaa. If I fall sick, I have insurance card. Jos sairastan, mulla on tämä vakuutuskortti. And the top doctors will help me. Ja sitten parhaat lääkärit auttavat minua. That's why the Lord has sent me back to Europe now. Siksi Herra on lähettänyt minut takaisin teidän luoksenne. No. Sanomaan ei. The Messiah already went to the cross. Messias meni jo ristille. How about the power of the blood of Jesus? Entäs tämä Jeesuksen ristin veren voima, mitenkäs sen kanssa? Hey. How about
The power of the blood of Jesus. Miten on Jeesuksen veren voima maximum päässä, power. Joka on maksimivoima. I was in my house. Olin kodissani. I received so many prayer requests on this phone. Sain niin paljon rukouspyyntöjä. Flowing like a river. When I read cancer, tumor, leukemia, what I read, I said, Lord, your people are suffering. Syöpää, cancer, leukemia, what everything. Leukemia. Ihmiset paljon kärsivät, paljon sairauksia. Depression, hepatitis, diabetes. And I said, diabetesta, because I had already given the prophecy of the healing service coming koska after tomorrow. Olin antanut jo profetian tästä tulevasta. The healing service, the visitation in Finland, I had given on radio. Olin jo antanut profetian siitä. But I said, mutta sanon, let me just go and pray for the Kenyan church by radio, by phone. I called the radio, Kenyan seurakunnan and then puolesta. They send it all over the world. Puhelimen kautta. Puolesta. Puhelimen kautta. Let me pray for the sick in Kenya. Rukoilen sairaiden puolesta Keniassa. Before I go to Finland, because there are too many prayer requests. Ennen kuin menen Suomeen, it broke my heart. It broke my heart. Ne mursivat sydämeni. So I told the Lord, your people are suffering too much. Niinpä sanoin Herran sanoi, että ihmiset kärsii liian paljon. So I called, I sat and I called the radio and the radio broadcast my phone call. So I was able to pray now for the sick in radio, through radio. Niin, että pystyin radion kautta rukoilemaan niiden sairasten puolesta. Ja netin kautta. And I said, ja sanoin, by the power of the blood of Jesus. Jeesuksen veren voiman kautta. Halleluja. Halleluja. The power of the blood. The power of the blood. I know in Finland you discovered the Nokia. Tiedän, että Suomessa on Nokia. So you know the power of technology. Te tiedätte, olette keksineet. But I said, by the power of the blood of Jesus. Mutta minä sanon, että Jeesuksen verenvoiman kautta. I know you know the power of technology. Tiedän, että te tiedätte teknologian voiman. You know, you have the best hospitals, you have doctors, everything. Parhaat sairaalat, lääkärit. You have all technology you have. Teknologia korkean. I did not say by the power of technology. Että teknologian voiman kautta ei voi pelastua. I say by the power of the blood of Jesus of Nazareth. Hallelujah. Hallelujah. I said it. By the power of the blood. Mä sanoin sen, mutta kun and so. Yes, niinpä. And I said. Ja sanon niin. Let the weak legs, the crippled legs. Että raijarikot nouskoot ja heikot vahvistukoot. By the power of the mighty blood of Jesus. Väkevän Jeesuksen veren voiman kautta. I say, let the weak legs be strong. Sanon. Let the cripples rise up from the soil and begin to walk like this and begin to walk like that. Let the cripples walk. I said by the power of the blood. Let them start walking. Because we need to glorify Jesus. We want to start worshiping Jesus. We want to start worshiping Jesus. And so I said like that, by the power of the blood, I invoked the power of the blood. I pulled it, I called for it. Kutsun Jeesuksen veren voimaa. Sitä julistan tänne. And then in Kenya sitten alone, Keniassa, more than 10 cripples got up and walked by the blood. Hallelujah. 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 More than 10 walked. It was big kävellä. Drama. Yli drama, they are walking juosta. Like this, walking. Kävellä it is näin. Drama, big drama. The power of the blood has big Jeesuksen drama. It's a wonder. It's a wonder. Suuri vaikutus. It is a wonder. Can you sit down, beloved? Se on ihme, it is a wonder. Jeesuksen veren kautta yli 10 rampaa. I began to say for the first time in my life. Aloin sanoa ensimmäistä kertaa elämässäni. I began to say even those who are outside this country. Jopa ne, jotka ovat ulkopuolella tämän maan. And I said, sanoin, the long outstretched arm of the Lord, the long arm of the Lord. Se on Herran ulotettu käsi, kauas ulotettu käsi. I don't know about you,
But there is the long arm of the Lord. It is long. Se on Herran pitkä käsivarsi, joka ulottuu kauas. Nobody is beyond it. Kukaan ei ole sen ulottumattomuussa. Se pystyy ulottumaan kauas. Niinpä sanoin. I said, Lord, now you can stretch your long outstretched arm, and I could see a cripple asleep. Sanoin, että Herra ulottaa käsivartensa kauas. Se pystyi näkemään, miten kramat alkoivat kävellä. Tietysti näin monia ihmisiä. One of the first people I saw was a woman at Kenyatta National Hospital. Jonka näin oli eräs nainen Kenyattaan kansallisessa sairaalassa. Kenyatta National Hospital. I could see a woman there. Pystyin näkemään naisen siellä. And I could see that her hair is short hair. Näin, että hän oli lyhyet hiukset. And the Lord was showing me, in fact, live, you hear me saying, the Lord is now showing me her neck. So, live, you could hear the conversation between the Lord and his servant live on radio. Niskan. Because he was saying, oh, the Lord is now showing me her neck. The Lord is now showing me her neck. I don't know whether it's a tumor or what. There was a woman, the exact woman I could see, with a tumor in the neck. Siellä kaulassa oli kasvain. And the tumor strangled her, she cannot eat. Ja se kuristi häntä niin, että hän ei pystynyt syömään. The doctors prepare the knife. Ja lääkärit valmistautuvat leikkaamaan sitä. For cutting and removing. Että se leikattaisi sieltä pois. And I said, there is a woman I see. Ja sanoin, että siellä the Lord is now showing me your neck. Mutta Herra näyttää nyt sinun kaulasi minulle. And I decreed the tumor dissolve. Ja sitten se alkoi sulaa pois. By the power of the blood. Julistin. And so, Jeesuksen veren kautta sitä sulamaan pois. That lady was listening to the prayer on radio inside the hospital. Ja tämä nainen kuunteli tätä lähetystä radion kautta. Strangling, many months cannot eat. Many months. Hän ei monen kuukauteen ollut pystynyt syömään only sen kasvaimen like takia. Se on niin suuri. Vain nesteitä pystyi nielemään. And by the power of the blood. Ja veren voiman kautta. When the tumor hurt, they hurt. The tumor hurt. Se kasvain kuuli. Hallelujah. The tumor hurt. Kasvain the tumor, kuuli. Listen. When the tumor hurt. Kasvain kuuli, mä sanon. The tumor obeyed the power of the blood of se Jesus. Se kasvain totteli. Jeesuksen veren voimaan. Se kasvain kuuli. The tumor. Kasvain. It's called what? Kasvain. The tumor. Kasvain. Has ears. Sillä on korvat. The tumor has ears. Kasvaimella on korvat. When the tumor hears. Kun kasvain kuulee. By the power of the blood. Veren voiman kautta. The tumor must obey. Obey. Se kasvaimen täytyy totella. Obey. Must obey. Täytyy totella. No, it's very powerful. And then väkevää. The next morning. Ja seuraavana aamuna. The doctor was live on radio. Se lääkäri oli before the morning that night. Ennen aamua. A big celebration broke out in the hospital ward. Oli suuri juhlinta siellä sairaalaosastolla. Because when the tumor hurt. Koska kun se kasvain kuuli. The power of the blood commanding it to dissolve. Miten käskettiin Jeesuksen veren voiman kautta, niin sen täytyi sulaa pois. The tumor said to itself. Se kasvain sanoi itselleen. Who am I to disobey? Kuka minä olen olemaan tottelematon? Who am I to disobey the blood? Kuka minä olen olemaan tottelematon verta kohtaan? If everybody including Satan is under the power of the blood, who jos kaikki on veren voiman alla. Who am I? How can I refuse? I must go. I must obey. Minun täytyy that totella. That is what the Lord has sent me to tell Finland. Minun täytyy totella, minun täytyy mennä. Tätä kerron he Suomelle. Said, in this country, you know the power of technology. Tässä maassa tunnette veren voiman. In this country, you know the power of a strong economy. Te tunnette tämän niin kuin vahvan talouden voiman in this maassa. Country, you know the power of university hospitals. Te tunnette yliopiston ja sairaaloiden voiman but the Lord is saying, mutta Herra sanoo, that there is another power. Että on toinen voima. It is called the power of the blood. Sitä kutsutaan verenvoimaksi. And it says at the power of the blood. Se on verenvoima. Everything must obey. Kaiken täytyy totella. Täytyy kumartua. Kaiken sen edessä. Kaiken. So he said. Niinpä hän sanoo. That the authority of the church in Finland. Että seurakunnan auktoriteetti Suomessa.
It is not in good economy, the euro. Se ei ole hyvässä taloudessa, eurossa. The authority of the church in Finland right now. Seurakunnan auktoriteetti Suomessa it juuri is nyt. In the power of the blood and the cross of Jesus. Se on verenvoimassa, Jeesuksen ristivoimassa. And he say, ja se sanoo, fine linen. Siinä sanotaan, että puhdas pellava, hän sanoo pellava, puhdas ja kirkas pellava vaate. Was given to the judge. Annettiin seurakunnalle. Then Jesus tells us in Revelation chapter 3. Niin kuin Jeesus kertoo ilmestyskirjan kolmannessa luvussa. Verses 3-5. Jakeet 3-5. That garment. Että se vaatetus. Operates in the authority of the blood, has authority. Siinä toimii Jeesuksen veren auktoriteetti. And he says, for those who will keep their garments clean. Sitten hän sanoo, että ne, jotka pitävät vaatteensa puhtaana. He saying, hän sanoo, that garment. Se vaatetus. Has power. Siinä on voima. And authority. Ja auktoriteetti. To put their names. Laittaa heidän nimensä. In the book of life of the Lamb of God, written by God Himself and kept in heaven. Jumalan karitsan elämän kirjaan. Me, I want to go to heaven. I want Jumalan, to go to heaven Jumalan because I know there is a book kirjaan, that the Father has authored. He has written a book. Jonka isä on avannut ja kirjoittanut teille nimet sinne. For me, I want to go to heaven. I don't know about you. En tiedä teistä, mutta minä for haluan me, mennä sinne. I want to go to heaven. Minä haluan mennä taivaaseen. He's saying hän sanoo, that there is a book. Että on kirja. That for your name to be in that book. Jotta jos sun nimi olisi siellä kirjassa. You must keep the garment. Sun täytyy pitää se vaatetus. Because it says there are few people in Sardis. Koska puuttuu jotain ihmisiä muuten. Muutamia ihmisiä on siellä Sardeassa. They have not destroyed the garment. Jotka ovat lianneet, vaan pitäneet sen puhtaan. They have maintained the garment. Maintain the garment. Ne ovat ylläpitäneet sitä puhtautta. Let me repeat this. There are a few people in Sardis. Sanon, että täällä on Sardeassa muutamia ihmisiä siis. And those people have not darkened the garment. They have kept it. They have maintained it. Ole tahranneet, vaan ovat ylläpitäneet sitä puhtautta. And he says, for anybody that will maintain the garment like them. Niinpä, että kaikki, jotka pitävät yllä sitä puhtautta niin kuin he. In other words, if Finland will also maintain the garment like them. Eli jos Suomikin pitää yllä sitä puhtautta niin kuin he. Then he says. Sitten hän sanoo. I will keep your name in the Lamb's book of life in heaven. Minä pidän teidän nimeni siinä Karitsen kirjassa siellä taivaassa. What is the book of life? Mikä on se elämän kirja? What is the book of life? Let me do it on TV. Mikä on elämänkirja? Puhun tänne teille. If you read the book of Exodus 32 verse 32. Jos luette toinen Mooseksen kirja luku 32 ja 32. Which I'm going to read very shortly. Which I am going to read very shortly. Jonka luen lyhyen ajan päästä, joo. He says. Hän sanoo. God the Father himself. Itse Isä Jumala. Has written a book. On kirjoittanut kirjan. Inside heaven. Joka on taivaassa. And that book, ja se kirja, it is called a ledger, a register. Sitä kutsutaan semmoiseksi rekisteriksi. It's a register. Se on niin kuin rekisteri, luettelo. If you come to Finland, jos tulet Suomeen, you go to the Ministry of Immigration or the Ministry of Home Affairs, I don't know which one it is. Menet tänne sisäasiaministeriöön. Ministry of Statistics, I don't know which one it is. Tilastoon ministeriöön, mikä se on. If you go to that ministry, that government office, sinne toimistoon, that office has a book. Siellä virastossa on kirja. And inside that book, ja sen kirjan sisällä, anybody that is Finnish, jokainen joka on suomalainen, whether you are born yesterday, just born olit yesterday, vaikka eilen syntynyt, your name is entered there. Sun nimesi on siellä kirjassa. Se laitetaan sen kirjaan. It is a book that is a register of names of people that are Finnish people. Se on väestörekisteri, jossa listataan jokainen, joka on suomalainen. What your color is, as long as you are Finnish, your name is there. Jos olet suomalainen, sun nimesi on siellä luettelossa, suomalaisten luettelossa. No, but listen to me now. Kuunnelkaa minua nyt. He's saying, hän sanoo, that God in heaven, että Jumala taivaassa, has written a book. Hän on kirjoittanut kirjan. And he calls it the Lamb's book of life. Ja kutsunut sitä Karitsan elämän kirjaksi. And he says that book. Ja hän sanoo, tässä kirja is a register, on luettelo, meaning it has a list. Eli se, siinä on lista. It is a register of the names of the citizens of heaven. Se on lista Jumalan taivaan valtakunnan kansalaisista.
citizens of heaven. Taivaan valtakunnan kansalaisista. Meaning that day when you come. Tarkoittaa, että sitten kun sinä tulet. Can I use your example, my son? Voiko käyttää sinua esimerkkinä, poikani? Aaron. What is your name? Aaron. What is your name? Aaron. Okay. Aaron under A. Aaron A-alla. This Aaron, are you from Germany? Which country? Oh, from Finland. Okay, from Finland. Oh, I got you. Aaron, I got you. Aaron, go to room number 30B. Joo, sinne ja sinne. Sieltä löytyy nimikirjasto. Go to room number 30B. Room number 30B. 30B huoneeseen. Room number 30. Joo, numero 30B huone. B. John chapter 14 verse 1. Johannes luku 13 ja 1. John chapter 14 verses 1 to 3. He says. Hän sanoo. He goes to the Father. Hän menee isän luokse. To prepare some rooms for you. Valmistamaan sijaa teille. The other version say some mansions for you. Toisessa versiossa sanotaan, että ikään kuin kartanoita valmistetaan. Meaning teille. Every Christian in Finland. Jokainen kristitty Suomessa. God has prepared a place for you. Jumala on valmistanut sijan sinulle. And he's asking. Ja hän pyytää. Are you coming to the reservation? Tai kysyy, tuletko sinä pelastukseen? Are you coming to the reservation? Tuletko sinä tähän varaukseen, mikä sinulle on? There is a room that has been reserved for you by the Messiah. Sinulle on varattuna huone siellä. That is what the Lord is asking this church. Sitä Herra kysyy seurakunnalta. Are you coming? Oletko tulossa? Because he says there is a book. Hän sanoo, että on kirja. It is a register. Se on luettelo. It is a book that has a list of all citizens of heaven. Se on kirja, jossa on luettelo kaikista taivaan kansalaisista. And he says if you keep your garment finest linen bright and clean, your name will be there. Ja siinä sanotaan, jos pidät pukusi kirkkaana, puhtaan pellava pukusi, niin sun nimesi on siinä listassa. That tells me. Se kertoo minulle. That the righteousness that the garment announces, righteousness. Että se vanhurskaus, jota se puku julistaa. Is the most important thing in the church right now. Se on kaikkein tärkein asia nyt seurakunnalle. That if you walk in that righteousness. Jos vaellat siinä vanhurskaudessa. Your name will be maintained. Maintained. Sinun nimesi pysyy. Because he says. Siinä kirjassa, koska hän sanoo. I will not blot out your name. Että minä en ota pois sitä nimeä siitä kirjasta. Minä en ota pois. Minä pidän nimesi siinä kirjassa. That is powerful. Se on väkevää. So now look at this now. Niinpä katsokaa tätä. The garment for the coming of the Messiah. Se puku Herran tulemiseksi. The righteousness that he is announcing for the coming of the Messiah. Se vanhurskaus, jota hän julistaa Messiaan tulemiseksi. Has so much power. Siinä on valtava voima. To keep your name. Pitää sinun nimesi. In the book written in heaven and kept there. Siinä kirjassa, joka on taivaassa, että se pysyy siinä. The register of God. Se Jumalan luettelo. Of all the righteous people. Kaikista vanhurskaista ihmisistä. So there is a book. Eli on kirja. There is a list. Luettelo. There is a register. Luettelointi. Of all the righteous people. Kaikista vanhurskaista ihmisistä. In fact. Itse asiassa. The citizens of heaven. Taivaan kansalaisista. Finland. Suomi. Are you coming? Oletteko tulossa? Are you coming? Oletteko tulossa? Why am I asking this? Miksi kysyn tätä? The reason I ask you. Syy miksi kysyn teiltä. Whether you are coming is the following. Oletteko tulossa vai ei? That when the Messiah. On se kun Messias. Was pronounced by God. Julistettiin, Jumala julisti. In the book of Genesis chapter 3. No niin, 1 Mooses 3 jae 15. Verse 15. Jae 15. And he says. Hän sanoo. And I will put enmity between you and the woman and between your offspring and the offspring of the woman. Minä panen vihollisuuden sinun ja naisen välille ja sinun siemenesi ja hänen siemenensä välille. And he says. Ja hän sanoo. He says. Hän sanoo. He will crush your head. Hän on murskaava sinun pääsi. And you will strike his heel.
Ja sinä haavoitat häntä kantapäähän. Listen to this now. Kuunnelkaa tätä nyt. He said, hän sanoo, that when Adam and Eve fell to sin, että kun Eeva lankesi syntiin ja Adam, when they fell to sin, kun he molemmat lankesivat syntiin, then our God, our mighty God, niin meidän väkevä Jumalamme, he came out with plan B, plan B. Hän tuli ja hänellä oli suunnitelma B, salvation, pelastus, lunastus. And he announces here, hän julistaa tässä, that the Messiah would come, että tulee Messias. Because the woman, koska nainen, and the snake, ja käärme, they became friends. Heistä tuli ystäviä. So, niinpä, he announced, hän julisti, that he's going to break the friendship, että hän tulee murtamaan tämän ystävyyden. He said, hän sanoi, instead of friendship, että ystävyyden sijasta, I am going to bring enmity, enmity. I'm going to start a conflict between human beings and serpents. Tuon vihollisuuden, tuon ristiriidan, between siihen, man and Satan. Sen ihmisen ja saatanan välille. Because I've seen they have become friends. Koska olen nähnyt heidän tulevan ystäviksi. And the serpent has lied to man, lied, lied. Ja käärme valehteli tytön. So, niinpä, he said, to break that friendship, I have to put a conflict. Että murtaakseen sen ystävyyden, hän laittaa ristiriidan, taistelun siihen väliin. That's why he said, I will put enmity, hän sanoo, enmity between you and the woman, between your offspring and her offspring. Siksi, meaning all generations to come, between the serpent and man, there will be a conflict. Siksi hän sanoo, että hän laittaa vihollisuuden hänen ja naisen välille tulevina sukupolvina ja aina siitä eteenpäin. Että siellä on aina ristiriita siinä välillä. The people watching on TV, follow me on this now. Hänen siemenensä ja naisen siemenen he välillä. Was saying, hän sanoi, that there will be an eternal conflict, eternal. Että tulee olemaan even ikuinen, will become enemies of this Satan. Ikuinen ristiriita. And like that, tänne tulevat eternal, aina olemaan eternal conflict. Vihollisia, ikuisesti vihollisia. Between the human being, se ihmisen and Satan, ja saatanan välillä. Because Satan, the serpent is Satan. Koska se käärme edustaa saatanaa. Follow me on this. Seuratkaa minua. And then, ja sitten, eternal, ikuisesti. Because he's saying, he, koska hän sanoi, the he child, he, that is Jesus, we all se know hän, that. Hän, Jeesus, se viittaa Jeesukseen. He will crush the head of the serpent. Hän tulee murskaamaan sen käärmeen pään. And when he crushes the head, ja siinä kun hän murskaa sen pään, on that cross, sillä ristillä, the serpent will strike him. Niin se käärme häntä pistää kantapäähän. Finland, Suomi. When the Messiah crushes the head of the serpent like this, kun Messias murskaa sen käärmeen pään tällä lailla, that is a fatal, fatal blow. It leads to death. Se vie. When the kohtalokas. You die. It leads to death. The Messiah is so powerful. He crushed the head like this. Se on se kohtalokas istu, joka johtaa kuolemaan, kun hän tällä tavalla murskaa vihollisen pään. It is fatal blow. Fatal. Se on se kohtalokas isku. But we saw on the cross. Mutta näimme, että ristillä. When the serpent struck the heel. Kun se käärme pisti kantapäähän. Of the Messiah. Messiasta. It was not fatal. Se profetoitiin. He came out. Se ei ollut kuolettava. He came out. Hän selvisi siitä. He came out. Hän selvisi siitä. So, niinpä. When he was bringing the Messiah in Genesis chapter 3 verse 15. Kun hän toi Messiaan esille jo 1 Mooses 3:15. To save man from sin. Pelastamaan ihmisen synnistä. He put an eternal conflict. Hän separated them and made us fight Satan eternally. Hän laittoi iankaikkisen ristiriidan, sodan, irreconcilable differences, siihen irreconcilable, välille, semmoisen, mitä ei voinut sovittaa ihmisten keinoin. And then, sitten, the book of 2 Corinthians, we are not reading now because of time. 2 Corinthians ajan takia emme lue, mutta 2 Korintolais 6. Verses 14 to 18. Jakeesta 14 ja jakeeseen 18. He says, hän sanoo, what does righteousness
have in common with wickedness? Mitä vanhurskalla on tekemistä pahuuden kanssa? He says, hän sanoo, light and darkness cannot mix. Että valo ja pimeyttä ei voi sekoittaa. When he's talking to the church, kun hän puhuu seurakunnalle, he now emphasizes that separation, that conflict. Hän painottaa sitä eroa, sitä ristiriitaa. He says, light and darkness have irreconcilable differences eternally, cannot mix. When the light came to the world, it chased away the darkness. When the light came to the world, the darkness did not understand light. Hän sanoo, että valo ja pimeyttä ei voi sekoittaa, ne ei ikinä voi olla yhtä. He said, hän sanoo, he put a conflict, että hän laittoi ristiriidan between the church, seurakunnan, and Satan, ja saatanan välille eternally, ikuisesti. And he says, ja hän sanoo, that the true definition of Christian salvation, että todellinen määritelmä kristillisestä perustuksesta, that Jesus gave on the cross, jonka Jeesus antoi ristillä, is that separation. Se on se erottautuminen. That you be separated from sin. Että sinä olet erillään saatanasta, synnistä. Tell me the people of Finland. Kertokaa Suomen ihmiset. He's saying, hän sanoo, that for you to be born again, että sä olisit uudesti syntynyt. When I look at your life, kun katson elämääsi, I must see that eternal conflict. Mun tulee nähdä se ihan kaikkinen ristiriita siinä. I must see that in your life. Minun tulee nähdä se elämässäsi. You are always fighting darkness. Että aina taistelet pimeyttä vastaan. In your life. Elämässäsi. Because you have the grace. Koska olet armon alla. You must fight corruption. Sun täytyy välttää kaikenlaista korruptiota. Korruptio ei kuulu seurakunnalle. He's saying in your life. Hän sanoo sinun elämässäsi. When I look at your life. Kun katson elämääsi. I will see that righteousness and wickedness are not mixed in your salvation. Näen, että vanhurskaus ja pahuus, että ne eivät sekoitu sinun pelastuksessasi. They cannot. Ne eivät voi sekoittua ja ne eivät voi tulla yhteen. He's saying, hän sanoo, as long as we maintain that eternal conflict between the grace and corruption, between holiness and ungodliness, between purity and immorality, when we maintain it, we are born again. Meidän täytyy aina pitää se erillisyys pimeyden ja valkeuden välillä, puhtauden ja turmeltuneisuuden välillä ja armon välillä, between fidelity, uskollisuuden and immorality, ja moraalittomuuden välillä, between light, valkeuden ja pimeyden välillä. Asks, kun hän kysyy, how can light and darkness mix together? Että kuinka, what does light have to do with darkness? Että mitä valkeudella on tekemistä pimeyden kanssa? He's saying, when we have that conflict continuing, that hän sanoo, kun meillä jatkuvasti säilyy se ristiriita, then we are born again. Silloin me olemme todellisesti uudesti syntyneitä. Because the salvation he brought us, koska pelastus, johon hän on tuonut meidät, holy, holy, sitä kutsutaan pyhäksi. And in Hebrew, ja hebrealaiskirjeessä holy, pyhä. And separation, separation. Ja se, että ollaan erillään, ollaan erille asetettu. They share one root word, niillä on yksi ja sama kantasana. Saying, set apart, että on erilleen asetettu. Apart, erilleen asetettu. That's why our God is holy, meaning he siksi, is set apart from the moral decay of this world. Siksi Jumalamme on pyhä, koska hän on erilleen asetettu moraalittomuudesta tässä maailmassa. Hän kutsuu meidät to live a separated life, elämään erilleen asetettua elämää Jeesuksen kanssa. So my question to Finland is this. Niinpä minun kysymykseni Suomi on tämä. I have talked about the glorious garment. Minä puhun tästä valtavasta kirkasta. The garment of righteousness. Puvusta. The garment of salvation. Vanhurskauden puvusta. The garment of heaven. Pelastuksen. The garment of eternity. Puvusta. Ihan kaikki sun puvusta. The garment of everlasting life. Ihan kaikki se elämän puvusta. Herran puvusta. Jeesuksen vaatteista. Kristuksen vaatteista. Kristuksen puvusta. So my question to Finland is this. Kysymykseni Suomi on tämä. Listen to me. Kuunnelkaa minua. In this beautiful nation, tässä kauniissa kansakunnassa, are you aware, oletteko tietoisia, that there are only two garments, only two, että on vain kahdenlaisia pukuja? They are not three.
ei ole kolmenlaisia. Only two. Vain kahdenlaisia. Either you are wearing the garment of the Lord. Joko sinä käytät Herran pukua. Either you are wearing the garment of Jehovah, the garment of the Lord. Joko Jehovan Herran vaatetusta käytät. Or you are wearing the garment of Satan. Tai sinä käytät Saatanan vaatetusta. The other garment is worn by the harlot. The harlot. For me it's different. For me it's different. The other garment is worn by the harlot. Mulla on erilaiset. The prostitute of Revelation. Vaatteet. Portoilla on erilaiset vaatteet. Niillä on erilaiset vaatteet. For me it is different because recently the Lord showed me that woman. Äskettäin Herra näytti mulle tämän naisen. Hän istui diskossa ja silloin oli pedon kanssa. There's so much I know which I don't share here. Ja siinä oli jotain, mitä en voi kaikkea sitä jakaa, mutta älkää sekaantuko semmoiseen. Se on karkeita juttuja, mitä siihen moraalisuuteen. Mutta puhun siitä, miten seurakunta voi astua sisälle. Siitä puhun, siihen keskitytään, miten seurakunta. Siihen haluan keskittyä, että voisitte päästä sisään. Mutta olen nähnyt, mitä sen jälkeen tapahtuu, kun seurakunta lähtee, mikä turmeltuneisuus täällä on. Sitten sen ylöstempaamisen jälkeen on suuri turmeltuneisuus. In fact, the garment joillakin on tärkeä. You see, so it is called fine linen. Se oli siis puhdas, se oli purppuravälinen pellava puku. That is the garment of Satan. Se on Saatanan puku. There are only two garments. On vain kahdenlaisia pukuja tässä kirjassa. Either you are wearing the garment of the Lord. Joko sinä käytät Herran vaatetusta. Which is finest linen. Joka on puhdasta pellavaa. Bright and clean. Kirkas ja puhdas. Or tai you are wearing the garment of Satan. Sinä käytät Saatanan pukua. It is fine linen and purple. If you go to Revelation, joka on kirkasta puhdasta pellavaa, mutta purppuran värinen. Mulla ei ole aikaa lukea. Katsokaa tätä. Is the church in Finland aware that there are only two garments? Onko Suomen seurakunta tietoinen, että on vain Slovakia, the church in St. Petersburg, the church in Moscow? Are you aware? The church in France, the church in the Netherlands, the church in Italy and Sweden, everywhere here. Are you really aware in Denmark that there are only two garments? Missä tahansa kansoissa, oletteko tietoisia, että on vain kahdenlaisia pukuja? One is the garment of the Lord. Toinen on Herran puku. And the other is the garment of Satan. Ja toinen on Saatanan puku. But when I look at your lives as the church in Finland, mutta kun katson elämäänne seurakuntana Suomessa, I see as if you are wearing a third garment. Third. Näen ikään kuin käyttäisit jotain kolmatta vaatetusta, kolmatta pukua, numero kolme. Why do I say so? Why do I say so? Miksi sanon näin? Because. Koska. The garment of the Lord. Koska Herran puku. It's authority. Se on auktoriteetti. To transform life. Että voi muuttua elämä. I know. Minä tiedän. Because it say. Koska sanotaan. When you wear the garment of salvation. Että kun käytät sitä pelastuksen pukua. That garment. Se puku. Gives you beauty and glory. Antaa sulle kauneutta ja kirkkautta. Gives you dignity and honor. Antaa sulle arvokkuutta ja kunniaa. When Aaron came and they put that garment on him. Kun se vaate laitetaan Aaronin päälle. It gave him dignity and honor. Se antaa hänelle separated him from all the Israelites. Arvokkuutta ja kunniaa ja erottaa hänet kaikesta pahasta. The power of the garment of Jehovah, I know it. Jehova Jumalan puvun voima, minä tunnen sen. The power of that garment, I know. Sen puvun voima, minä tunnen sen. The power of that garment. Sen puvun voima is holiness. On pyhyys. When you wear it, kun käytät sitä, everything in your life changes. Kaikki elämässäsi muuttuu. When I look at you tomorrow, kun katson sinua huomenna, I see that you don't like the same movies you have been watching. Näen, että et enää pidä samoista elokuvista, mitä olet katsonut. Ask me. Oh, kysy, that garment is powerful. Kysy vain minulta, että se puku on voimakas. That garment actually is the authority of the church. That is the authority the church. Se auktoriteetti seurakunnassa. He's saying, hän sanoo, when you wear the garment of righteousness, kun käytät vanhurskauden vaatetta, when the church in Finland wears righteousness, kun seurakunta Suomessa on vanhurskaudessa, even the enemy will run away. Jopa vihollinen pakenee. Because koska you are broadcasting.
te lähetätte. You are doing a broadcast. You are like in a te koko ajan niinku säteilette ja lähetätte ihan kuin the world. Ne kommunikoitte maailmalle. That for me. Te välitätte sitä. I have 1000% fidelity to God. Että fidelity, faithfulness to God. You are announcing to lähetät people. Lähetät sitä sanomaan ja julistat. That you belong to God. Että 1000%. You are faithful to God 1000%. So when the devil sees that, I don't want to waste my time. Että 1000-prosenttisesti kuulun Jumalalle, olen uskollinen. It is being broadcasted. It's being published. Hänelle se on niin voimakkaasti selkeä, että vihollisen on pakko paeta. You are broadcasting to the world that look, I am born again and I love Jehovah too much. Lähetät maailmalle viestiä, että olet uudesti syntynyt ja rakastat Jehovaa liian paljon. Then now the book of James chapter 4 verse 7 comes in, resist the devil, you flee. Now the devil runs away. Jakob 4:7, kun you have announced your stand. This is my stand. Vastustat vihollistani, niin hän pakenee. If you are a woman, jos olet nainen, you have already announced to all the men that wanted to lust at you, don't try because I am born again. Ja jotkut, niin, että jos jotkut miehet himoitsevat ja katsoo sinua, voit sanoa, turha himoita, olen uudesti syntynyt. We must now choose Jesus. Täytyy laita nyt Jeesus. You announce to them and you say, julistat heille ja sanot, don't try. Älä yritäkään. For me, I am born again. Sillä minä olen uudesti syntynyt. And then you also, wait, look at this now. When katsokaa, the church wears that garment, kun seurakunta käyttää sitä vaatetusta, the devil will fear the church. Niin vihollinen pelkää seurasta. Why do I mention this to you? Miksi mainitsen tämän teille? Because, koska, look at this now. Katsokaa nyt tätä. I see as if Finland, the church is mixing darkness with light. Näin, että seurakunta jotenkin sekoittaa pimeyttä ja valkeutta Suomessa. Because you are born again. Koska olette uudesti syntyneitä. But you go to secular movies. Mutta menette maallisiin elokuviin. Movie. Elokuvia. You are born again. Olette uudesti syntyneitä. But you are drinking wine. Mutta juotte viiniä. You are born again. Olette uudesti syntyneitä. But you are living with a woman and you are not married. Mutta elätte naisen kanssa, vaikka ette ole naimisissa. You are born again. Olette uudesti syntyneitä. But you are dressing in such a way that you are exposing your body for men to lust at you, lust. Mutta pukeudutte sillä tavalla, että se vaikeuttaa, aiheuttaa himoa miehissä, niin että he näkevät ruumistani sillä lailla. You are born again. Olette uudesti syntyneitä. But you are dressing in such a way that you don't seem to understand that your body is the holy temple of the Holy Spirit. Pukeudutte sillä tavalla, että te näytä ymmärtävän, että teidän ruumiinne on Pyhän Hengen temppeli. You are born again, but there is abortions in the church. Olette uudesti syntyneitä, mutta seurakunnassa on silti abortteja. You are born again, but you seem to accept homosexuality a bit. Olette uudesti syntyneitä, mutta silti näytte vähän hyväksyvän homoseksuaalisuutta. That is mixing light with darkness. Se on sitä, että sekoitetaan valkeutta. That's why the Lord has sent me to the church in Finland and tell them, no. Et, you cannot mix light and darkness. Että sekoitetaan pimeyttä ja valkeutta. Olen tullut siksi, että minun täytyy kertoa teille, että valkeutta ja pimeyttä ei voi sekoittaa. The Lord has sent me to tell you. Herra on lähettänyt minun kertomaan teille. That there will not be a modern Christian in heaven. No. Että taivaassa ei ole semmoista modernia kristillisyyttä. But there will be a holy Christian in heaven. Vaan pyhää kristillisyyttä. The Lord has sent me to tell you. Herra on lähettänyt minut kertomaan teille. That for God so loved the world. Että Jumala niin rakasti maailmaa. That he gave his only one and only begotten son. Että hän antoi yhden ainokaisen poikansa. That whosoever believes in him, että kuka tahansa uskoo häneen, look at this now, katsokaa tätä, will not perish, ei menehdy, but will cross over to eternal life, vaan astuu ihan kaikki sen elämän puolelle. Meaning, se tarkoittaa, the Lord has sent me to read for you that scripture, että Herra on lähettänyt mut lukemaan teille sen kirjoitusten kohdan, and to inform you, ja kertomaan teille, that the power of the blood of Jesus is maximum. Että Jeesuksen veren voima on maksimaalinen. It has enough power. Siinä on tarpeeksi voimaa. To remove somebody from death. Siirtää joku kuolemasta. With sin. Synnistä. To eternal life. Ihan kaikki sen elämään. The Bible did not say. Raamattu ei sanonut.
that Jesus had only enough power to bring you to the middle. Että Jeesuksella oli tarpeeksi voimaa vain tuoda sut johonkin keskikohtaan. The Bible did not say. Raamattu ei sanonut. That Jesus did not have enough power. Että Jeesuksella ei ollut tarpeeksi voimaa. But the Bible says. Vaan Raamattu sanoo. That Jesus had enough power to remove us from darkness to light. Että Jeesuksella oli tarpeeksi voimaa siirtää meidät pimeydestä valoon, valkeuteen. To remove us from the world. Siirtää meidät maailmasta. To the kingdom of God. Jumalan valtakuntaan. So why is the church in Finland mixing the two? Miksi seurakunta sitten Suomessa sekoittaa nämä kaksi? Did you understand? Ymmärsittekö? Everybody rise up. Kaikki nouskaa ylös. The Lord has spoken to the church in Finland today here. Mutta Herra on puhunut Jumalan seurakunnalle täällä tänä päivänä. And he has said. Ja hän on sanonut. Apostasy in the church. Apostasy. Turmeltuneisuus seurakunnassa. Apostasia, apostasy. Luopumus seurakunnassa. The fall. Se langenneisuus. The falling away from true faith. Että on langettu pois tosi uskosta. It represents the following. Se edustaa seuraavaa. It represents defiance against God. Se edustaa Jumalan saastuttamista. Rebellion against God. Kapinaa Jumalaa vastaan. Abandoning God. Abandon. Että jätetään Jumala pois, hylätään Jumala. A revolt, revolting against God. Että kapinoidaan Jumala vastaan. A defection, defection. If it's a political party and somebody defects, meaning he leaves that party, he joins another. Defection. Ja semmoinen eri seuraisuus. Eri lahkoisuus. It represents renouncing God. Renunciation. I have nothing to do. Edustaa, että sanoudutaan irti Jumalasta. It represents rejecting God. Se edustaa, että hylätään Jumala. It represents deserting, deserting God, meaning että jätetään pois Jumala, jätät hänet pois. He says. Hän sanoo. Either we are with God. Joko me olemme Jumalan kanssa. Or we are not. Tai emme ole. Because the Holy Spirit, koska Pyhä Henki, he brought us wisdom into the grace of Jesus. Hän toi sen viisauden Jeesuksen armossa. And the grace of Jesus, ja Jeesuksen armo, cannot be abused. Sitä ei voi väärinkäyttää. I read Hebrews chapter 6, 4-6, warning on the abuse of the grace. Luin Hebrealais 6:4-6, missä puhuttiin siitä armon halventamisesta. Hebrews chapter 10, verses 26-31. Is the same warning on abusing grace. Hebrealais 10:16-21 puhuu myöskin sen armon väärinkäyttämisestä. 2 Peter chapter 2. 2 Pietari luku 2. Verses 19-21 is the same warning on abuse of grace. Jakeet 19:21 on sama varoitus armon väärinkäyttämisestä. Beloved people. Rakkaat ihmiset. Let us return to Jesus. Palataan Jeesuksen luokse. And take Jesus. Ja otetaan Jeesus. And make decisions for Jesus to choose Jesus publicly, openly. Ja tehdään päätöksiä Jeesuksen puoleen julkisesti, avoimesti. Let the position of the church in this land be known. Seurakunnan asema tässä maassa olkoon se tunnettu. Let all the politicians of Finland. Saakoon kaikki Suomen poliitikot. The leadership of Finland. Suomen johtajisto. Let them know. Saakoon he tietää. That church. Että seurakunta is holy. On pyhä. Their position we can see. Se asema, joka voidaan nähdä. They have chosen Jesus. Heidät on valittu Jeesukselle. He ovat valinneet Jeesuksen. Let the world. Saakoon maailma. Know that we are born again. Tietää, että me olemme uudesti syntyneitä. And the Holy Spirit. Että Pyhä Henki. Is ready to help you. On valmis auttamaan teitä. Those of you who want to receive the Lord, if you feel you want to renew your salvation with Jesus. Te jotka haluatte kunnioittaa Jumalaa, haluatte uudistaa pelastuksenne Jeesuksessa. Probably you have walked and it may not be very smooth. Luultavasti olette vaeltaneet ja se ei aina ole kovin tasaista. If you want to renew your salvation, jos haluat uudistaa pelastuksesi, just lift up your hands and say this one. Nosta kätesi ja sano tämän minuutin rukous kanssani. I see everybody has lifted their hands. Kaikki ovat nostaneet kätensä.
say, blessed Jesus, I receive you today. Otan sinut vastaan tänään. And I repent of all my sins. Ja teen parannuksen kaikista synneistäni. Ja teen parannuksen kaikista synneistäni. And I ask you my Lord and my Master. Ja pyydän sinulta Herrani ja mestarini. Ja pyydän sinulta Herrani ja mestarini. Please forgive my sin. Anna syntini anteeksi. Anna syntini anteeksi. And establish holiness in my life. Ja tuo pyhyys elämääni. Ja tuo pyhyys elämääni. And fill me with the anointing of the Holy Spirit. Ja täytä minut Pyhän Hengen voitelulla. Ja täytä minut Pyhän Hengen voitelulla. Mighty Jesus. Väkevä Jeesus. Väkevä Jeesus. Today I receive you again. Tänään otan sinut uudelleen vastaan. Tätään otan sinut uudelleen vastaan. As my Lord. Herranani. Herranani. And my Savior. Ja pelastajanani. Ja pelastajanani. Please bring revival into my ministry. Ole kiltti tuo herätys palvelutyöhöni. Ole kiltti ja tuo herätys palvelutyöhöni. In the mighty name of Jesus. Jeesuksen väkevässä nimessä. Jeesuksen väkevässä nimessä. I am born again. Olen uudesti syntynyt. Olen uudesti syntynyt.